Morjens. Vähän on pimeetä ja joku on syksy. Iltaa. Jokkemies Veikko iltaa. Kanaimo hyvä iltaa. Teemo iltaa. Keiver, oot paras, kiitos. Kanaimo kysyy, mitä sä oot tänään puuhaillut, niin itse asiassa mä en tee muuta kakkuhaasteita, tulee keskiviikkona. Se on ihan vaan semmoinen kello vastaan pieni. Ja iltaa kaikille tuleville. Mä en ehdi mennä niin kuin kaikkia nimiä läpi, mutta kaikille tasapuolisesti iltaa. Harri Tuovila kysyy, missä asut, niin Tampereella. Henri sanoo parasta viihdettä, no kiitoksia. Veikko Martikainen sanoo, mä oon suuri fani, mä oon sun suuri fani. Kiitti vaan, hienoa. Ja iltaa tosiaan kaikille taas tuossa, ketkä on tullut, että mä en ehdi vanhana hidasaivoisena enää niin kuin. Tuikki tuntematon, milloin Fortnite-video, kun sitäkin on tulossa, mä sitä jo yhden tein, mutta siitä tuli vähän huono sillainen. Kanaimo sanoi, on muuten kiva, kun vastaile kaikille aktiivisesti kommenteissa aina. No mä vastailen tosiaan niin kauan, kun nämä on vielä siis sillain mahdollista. Siinä mielessä, että, mutta sitten jos niitä tulee niin kuin 5 kertaa enemmänkin, niin ei välttämättä ehdi kaikki. Ollaan Pekka Viitanen, onpa huone pimeä. Niin on, vaikka mulla on kaikki valot päällä ja ulkokaitu enää niin paljon valoa, että täytyy keksiä joku lamppu tuohon. Morjes Robert Finn. Lassi äikiä, moi. Harri Tuomila sanoo, että mun mielestä Suomen paras. Kaikki sanoo ton takia sillä, kun ne tietää, että mä punastun, kun mua kehutaan, niin haluaa nähdä, kun mä punastun. Samuel Prusti, seuraako jotain urheilua? Ja en mä nyt viime aikoina taas seurana, kun mun on jäänyt vedonlyönti vähän. Mutta kyllä mä ajattelin sitten jääkiekko alkaa seurata, kun mä lyön taas vetoa siitä. Eli Pulkki sanoo, on kova syömä. No itse asiassa normaaliksi ihmiseksi, niin mä syön kyllä enemmän kuin normaali ihminen. Elastun, nyt hän on pimeässä hommissa, kun on pimeäkkä huone. Joo, jos joku pistää pari euroa lahjoituksena, niin mä en ilmoita verottajalla sitä. Se täytyy vähän hämärässä tehdä. Veik, hyvää iltaa. Pelijätkä kysyi, onko Hannulla muija, ei mulla vihittyä, mutta on mä saman kanssa ollut 30 vuotta. Keimer kysyi, onko sulla Fortnite ja on. Veikko Martikainen kysyi, oletko käynyt vielä Kalevan maauimalassa? En oo kyllä, joo. Pekki kysyy, minkä tyylistä musiikkia kuuntelit nopeatemposta. Siis se on vähän mielialasta kyllä, mitä mä kuuntelen, mutta niin kuin kevyen musiikin puolella se on rocki. Nanna Karina kysyy, minäkin olen suuri fani, 37V, onko Hannu naimisissa? No ei ole, mutta käytännössä mä olen. Vaikkei se on virallistettu. Koska aiot tehdä sen jäätelöhaasteen kysyä Kanaimo, no siinä on 72 puikkoa, hei, niin mun täytyy keskittyä siihen. Mä oon jo monta kertaa mennyt aloittaa, mutta sitten on tuntunut siltä, että ei ole se päivä. Tontsa, morjes. Täällä on sillä lailla aurinkoista ollut tämä päivä.
Samuel Prosti kysyi lempijoukkue Suomesta. No, itse asiassa mulla ei ole lempijoukkueita sillä, kun mä oon paatunut vedonlyöjä, niin tietysti mä nyt kannata jotain Tapparaa. Mieluummin voittais mestaruuden tyyliin, koska mä oon Tampereelta, mutta... Järvinen kysyi Hannun mielipide siitä kiusallinen lounasvideosta. Ihan totta, mä en ole siis aikoihin naurannut niin makeasti, kun mä katselin sen. Se oli oikeasti hyvin tehty. Se oli siitä muija Jesse Pynnösen yhteisvideosta. Ja oliko se muistaakseni Huulityyny? Vai mikä se oli se tekijänimi? Mutta se oli tehnyt siitä kyllä niin hienon jutun, että mä en ole aikoihin naurannut tätä niin makeasti. Olli-Pekka kysyy, paljonko hän on kapasiteetti tällä hetkellä, varmaan tänne lisän litraa olisi varmaan aika helposti. Miten olisi metbuskihaaste? No siinä on se suola, mikä tekee vähän sen, ja se on himmannut sitä aurajuustohaastetta, kyllä homejuustoa. Mikko Marttikainen kysyy, minkä vuotias 69. Henri Pulkki sanoi, että on kaukana maailman vanhimman pelitupaa ja striimaajasta. Kuka on maailman vanhi? En tiedä, täytyy joskus oikein ottaa selvää. Atman, mites menee? Kiitos, hyvää. Se on muut siis 2-2, se on asia. Ne lakkaa Annulle tupakkiraa justiinsa. SSA-Motorsport, tehdään Hannu sellainen yhteisvideo, missä testataan kumpi syö nopeammin 2 pakettia ja jaffakeksejä. Ei mikään huono idea, koska noin yhteisvideoita on hauskoja, ja sitten mulla on tulossa yksi yhteisvideo, semmoinen mikä on varmaan, mutta mä en paljasta siitä sen enempää, mutta mä luulen, että se kerää vähän katselijoita. Ei siinä paljon syödä, mutta siinä on kisaajat, vähän semmoisia karskimpia karjuja. Maikki Muru iltaa täältä sormen äärestä. Kumpi sormi se on? Työssä olo vai lasten kanssa? Sun voit siis joo iltaa pitkästä aikaa viimeksi. Et ollutkaan striimissä. Ah, niin. Kaksipakki kysyy ja sanoo, että morjes Hannu, kauan striimailet. Mä tätä varmaan, mä just aloitin, kun näin se yleensä pari tuntia menee. Kesäessä morjens, en kattonut formuloita. Mä oon alkanut kiinnostamasta, kun on semmoisia, että niistä voi vetokalueiden. Mä löin yhteen aikaan, se riitti mulle, kun mulla olisi lappu pitänyt, mutta kun talli määräsi joku 100 metriä ennen hiljentään, että se kaveri voitti, kun se oli näin, niin mä, mun meni makuformuloihin ja siihen vedonlyöntiin. Henri Pulkki, mikä on pahin ruokahaaste? Se on se sipuli, kyllä. Kanaivo syksyn kunniaksi ämpärillinen sieniä justiinsa. Kari Kalman, mitä mieltä Hannu on huumeista? No, mä en käytä. Enkä mä niitä kyllä kelleen suosittelekaan, että se mielipide mulla on. Mika Oja, morjes. Kyllä ihan hyvä, tein tuossa tänään pienen ruokahaasteen. Nanna-Karina kysyy, onko katsojamäärät muuten kasvanut sen Ylen videon myötä. Kyllä se auttoi ne videoklipit, mitä Yle laittoi sillä, että mulla varmaan tuli joku 3000 tilaajakin sen myötä. Ja sillä, että se lisäsi kyllä niin kuin katselukertoja vähän joka videolle.
että mä en tiedä, siis se tulee syksyllä ulos joskus marraskuussa ja koko pätkä, että mitä se sitten tekee, mutta mulla on sillä kyllä yllättävää, kyllä mä olen itse yllättynyt meidän. Toi kanava on noussut niin kuin ihan älyttömästi ja siitä on tietysti kiitos teille. Kuinka vanha on kysyä Saussimaan 69? Tuossa kysyi, jäikö harmittain, kun ei mennytkään nelijalautaisesta makkaraperillä. Jäi se kyllä harmittaa siinä mielessä, että olisi se tietysti mennyt, mutta siinä olisi jo mennyt ainakin tunti. Ettei se ole. Mutta sillä hetkellä kyllä mä olin ihan, että ei se silloin mua harmita, mutta esimerkiksi se maksamakkarahaaste 2 kiloa, niin se mua jäi harmittaa. Sen mä tein joskus uusiksi, kun se oikeasti olisi pitänyt mennä, mutta ilmeisesti oli huono päivä. Joonas Ojala, Joose Ojala, morjes, mielipide Jokioinen. No itse asiassa, niin kyllä mä sieltä aina ohi ajelen, kun mä oon menossa Turkuun päin, että aina välillä ja poikkein sinne jossain kahvilla ja se huoltsikka entinen on sinne se kahvilla nämä lopettanut, kun mä oon tässä pari viikkoa sitten poikki. No, mä oon siellä käynyt valokuvaamassa niitä kartanon nurkkia ja muuta, että ei mua niin kuin se. Kyllä mä tykkään, se oli aikoinaan ihan idyllinen kylä. Morjes taas kaikille tulleille. Tykkääkö pesäpallosta? Itse asiassa me joskus mailla pelattiin sitä. Kyllä mä tykkään pesäpallosta ihan pelinä. Mukulana sitä pelattiin. Hetkinen, mihin kohti mulla on jäänyt? Joo. Tää menee välillä niin nopeasti. Keimer kysyy, että oletko käynyt Inarissa? Olen montakin kertaa. Iltaa DVD-unboxer. Kakspakki kysyy, olisiko Turkin pippurihaaste? Niitä on kai jotain oikein megaturkin pippureitakin. Se on joku kommenteissa, mutta se on vähän muu hammaskalustolla. Vähän sellainen huono, kun on aika kovia. Onko Sanulla ollut koskaan läheltä piti tilanne, että hirvien kanssa kysyy elastun? Ei ole kyllä niin kuin sillä läheltä piti. Mutta esimerkiksi poroja joskus pohjois, vaikka ne tuu alle, niin en mä tiedä, oliko sekä läheltä piti tilanne, kun se tuli sieltä mettästä, että se meni kapea soratie. Sitten se lähti sitä ojaa pitkin juokseen vieneen kilpaan mun auton kanssa. Ei mulla sillä jo ollut oikein, että on tosiaan läheltä piti. Jupa kysyi, missä kaupungissa asut? Tampereella. Olli-Pekka Viitanen sanoi, en ole vielä löytänyt Prismasta Turkin pippurisuklaata, että Sitarissa olisi, mutta jos. Joo, en mäkään tuosta ainakaan Kalevan Prismasta löytänyt, että kyllä sitä jostain Prismasta on löytynyt. Sitten tänään siellä ei ollut sitä Fredingen mutakakkua, mikä pitäisi olla sitten se, että mistä se haaste, että se on kaikista älymakein, niin sitäkään ei ollut ryssiä, että mä joudun senkin hakemaan Sitarista, mutta eipä tuosta niin pitkä matkaa. Tänään Jeesus kysyi, onko reitsit horoskoopilta, niin mä oon oinas. Ja en mä kyllä muuten kuin reitsit ole. No joo.
Sun mun siis 22 kysyi, onko ajatellut Jessen kanssa tehdä lähiaikoina yhteisvideo, niin ei ole sillain niin kuin jaha, mä pistän ton, mulla jää puhelin. Puhelin, kun kaveri kapakasta pistää jotain viestejä. Niin en mä sillä ihan lähiaikoina, mutta kyllä me tehdään vielä, ettei se niin kuin ole siitä kiinni. Järvinen, Hannu, olisiko 70-vuotias synttäreiden kunnias 10 tunnin striimi tai 10 000 tilaajan kunnias 10 tunnin striimi? Toi oli Järviseltä kyllä hyvä idea, kun mä oon miettinyt sitä. Mulla on yksi idea siihen 10 000 tilaajan spesiaaliin, mutta mun täytyisi tehdä pariksi kolmeksi viikoksi ainakin etukäteen, sit saada tehtyä noita videoita sellainen ajastettuna, että se onnistuisi. Mutta toi on hyvä vaihtoehto, jos ei se onnistu, niin 10 tuntia striimiä. Mutta se kannattaisi jo aloittaa, että se varmaan puolen päivän aikaa. Olli-Pekka Viitanen, joo, mä just äsken sanoin, mitä on tulossa. Henri Pulkki sanoi, että luulin, että oot jotain enemmän kuin se. Nyt mä en ymmärtänyt, tarkoitiko se ikää. Joo, varmaan. Voi ahaa, mä näytän vanhemmalta. Juu. Ihan mä oon aika paljon jäljessä. Abdullahkin kysyi mielipide Forssasta. Mä oon siellä kouluakin joskus käynyt. Joosi Ojala sanoi, että se jokioisten huoltoasema lopetti. Jaha, se on Seonnivellä toiminnassa nykyään. Abdullah, mielipide armeija ihan ok. Tuli käytyä se. Sun muut siis 22. Kyllä Robert Pinta se äsken kävi. Ihana nainen, morjesta. J.P. Metrillä kuhaasti, olisi kai semmoinen hyvä. Abdullahkin mielipide Jokioisten koetus. Mä en tiedä, kai ne vielä pesäpallonkin pelaa, mutta ei ne kyllä missään mestaruussarjassa. Jonttu vai kysyi makkaran kanssa ketsuppi vai sinappi, niin sinappi. En tunne Säijä Tervaniemää. Tuossa sanoi, että mutakaku kannattaa ottaa samana päivänä jääkaappiin sulamaan, kun mä enää haasteen tehdä. No, mulla suli jo ihan kaupasta tulomatkalla. Kloppi sanoo terveisiä Porjaskylästä, Hannu, tässä, että tätä puolituntinen menee nopeasti. Hetkinen, terveisiä Porjaskylästä, onko sä hissi jäänyt jumiin? Sumput siis 22. Hannu, se olisi aika paha, jos tekisi 10 tunnin striimin niin, että ei tarvitsisi käydä tupakalla. Se olisi kyllä kovaa. Siis se olisi kyllä ihan semmoinen hatunnostelun arvoinen, ainakin omasta mielestä.
Kanaja mä ootko kattelu Uuno Turhapuroa ja olen, ei siitä oo kiinni. Hetkinen, mä nyt sekoisin tästä se vähän, kun mä näitä pistelen vähän tätä panneja, vaikka mä mielellään haluaisin. Oma ei oo kattonut Uuno Turhapuroa ja sanon, kun mä en sen jo. YouTube-neikki, kiitoksia. En kehtää punastua, jos mä luen ton lauseen, kun sä kehut mua. Can't stop my road. Hei, tässä ihmeet, jos multa kysyit. Alia is not fake. Tykkääkö Karpon parhaista? Joku mä niitä on kattellut, ettei se tota... Kesänsä grillimakrahaista ja sinäppi siihen. Mä oon tehnyt jotain Ryynäri tusinan verran haasteita ja muuta. Et mä en tiesin monta kymmentä niitä tarvitsisi syödä, että se näyttäisikin joltain. Varmaan joku 30 ainakin. IP, onko tiedot seuraava haaste? Keskiviikkona tulee mutakakkuhaaste. Paprian, morjes. Samuel, miten menee? Ihan hyvin. Joona Hiltula, kyllä sitä Fortnitejakin tulee. Mä tosiaan tein siitä jo yhden videon, tai siis otin Frapsilla, kun mä pelasin, mutta se aihe on niin huono, ettei sitten saa oikein mitään. Kloppi, jaha, oot kuntosalilla rasvaa polttamassa, joo, tää on semmonen vehje, missä rappuset ei lopu koskaan muuta kuin sähkökatkoksi. Ahaha, joo, eli käytö hissiin jäänyt. Olli-Pekka Viitanen, miten olis Hannu vastaan, Jesse, joulupohjelta spesiaali. Se olisi kyllä varmaan ihan hyvä, mutta sen nyt tietää, kuinka siinä käy. Sami Nurmala, tee dumplekarkkihaaste. Eikö ne dumplekarkit ole aika kovia? Mä en muista, kun ne kovat karkit on mun hammaskalustolle sillä, ettei niinku... Kanaimo sanoi, että sulta olisi kiva nähdä kokkivideoitakin ja sitten söisit ne tuota. No itse asiassa mä oon suunnitellut sellaista uunikalajuttua, että mä niinku teen Hannun keittiössä videon. Sumutis 22 Roitsu blogille, että väsää mulle mättöhaasteen. No, sä Roitsulla, tuskin se tätä kattelee. Jupetsi, Kärpät vai Tappara? No itse asiassa riippuu mikä on tilanne, jos ne pelaa vastakkain ja mikä on niin kuin kunto, niin se on se, kumman puolesta mä löyn vetoon, lyön vetoon siis. Tuossa, katteliko sitä vanhaa kunnon poliisi-TV:tä? Yksinkertaisesti mä en kattele niitä poliisi-TV:tä, kun ne on niin ärsyttävän mukavia. Tuossa joo, kuvasin mä sen mutakakkuhaasteen, mutta mä tein sen vaan niin kuin kelloa vastaan sillä, ettei siinä ole mitään. Rondin siellä pari kiloa juustopuuroa, kyllä se varmaan putoisi. Sami Nurmala, dumplet on sitkeitä. Joo, sitä mä ajattelin, että mun kestäisi varmaan niitä aika kauan syödä. Jyrki Inatti vai Linatti? Mä en ehkä mitään. Terve kuitenkin. Clips from the year kysyy, meinaatko palata Fortniteen lähiaikaan? Kyllä mä sitä varmaan tuossa jossain kohti, mutta
Mä tein yhden jäätelöhaasteen alta pois, mikä on vaivannut mua jo pitkään, kun mä en ole saanut tehtyä sitä, niin sit pystyy taas keskittyä paremmin. Sano Jeesus, kiitoksia donaamisesta. Jupetsi, mikä oli sun työ? Itse asiassa mä oon tehnyt aika monenlaista hommaa, mutta pääasiassa on liittynyt niin kuin myyntiin tai siis tämmöiseen kaupan, siis pitää osata niin kuin tehdä kauppaa tai jotain tämmöistä. Vekotin keittohaasteella viheraho. Joo, mä katselin sitä viherahon yhtä keittoa, mihin se laittaa. Laittaako se hernekeittoa, raakoja, kananmunia, rikkoja? Mitä kaikkea se siihen laittoi? Niin sitä voisi kyllä kehitellä jonkun semmoisen keiton, mikä oikein niin kuin IP. Mitä ruokaa pystyt syömään eniten? No, mä tykkään lohesta ja karjalanpaistista, että niitä varmaan, mutta jos ajattelee sitten taas, kun se on ruoan koostumuksesta kiinni aina vähän se juttu, että mikä niin kuin, mitä putoo eniten. Siinä euroista maispatukasena olisi tänään Jeesus, kiitoksia. Kyllä mä huomasin sen. Reivi, sekatyömen. Oon mä ollut Raksalla sekarinakin, ettei se niinku. Kanaimon kenen tupattajan video katsotaan. Itse asiassa niin Sililen, Ansku Yyteen, Jesse Pynnösen tietysti. Sitten hetkinen, ketäs muuta niitä on. IMS-veloksia ja Janek-loksia ja niitä on muutama, kenen mä katson aina. Sitten on niitä, mitä mä katson silloin, jos ei helkahuolta, mä katselen muuten aina välillä, mutta silti mä katselen lähinnä kyllä syömishaasteet ja silloin, mutta sitten taas, jos mä haluan rentoutua, niin mä katselen sen niitä muita, mitkä käsittelee niin kuin maanviljelystä. Kiitoksia Kloppi donaamisesta. Sun mutsis 22 kestää energiajuomia, olet ehkä joskus maistanut, mutta nykyään ne on paljon parempia. Jos maistaisit vaikka essiä, energiajuomaa, vertaisit Megafon. Ja niin, että tekisi energiajuomaa vertaisit. Mä oon vähän huono siinä tekeen sillä lailla, että mä en itse asiassa, mä oon niitä energiajuomia, kyllä silloin kun ne tuli markkinoille, mutta mun tuli paha olo niistä. Sillain, sitten kun ne lakkasivat niin vaikuttamasta. Olli-Pekka Viitanen kysyy, saisitko houkuteltua muita senioreita syömään kanssasi videolla? Kyllä mä oon yrittänyt niitä houkutella ja mikä mä tuossa pari on saanut, mutta ne ei ole kyllä varsinaisesti mitään senioreita vielä, että ne on aika paljon ainakin 20 vuotta nuorempia, mutta kyllä mä oon niitä yrittänyt, mutta ei oikeasti niin kuin. Mä oon taas sellainen linssiluuden, vaikka onkin parsta kuin joku taikina laittaisi seinään, mutta niin. Se niin kuin. Mitä mä olin, kun täytyy taas pannata jotain. No joo, se jäi kesken. Tursku te käymär kysyy, kuuluuko? Hyvä, kuuluu. Rajona official, terve.
sun mutsis 2-2 tai olisit niin nopea kuin pystyt, nyt mennään sinne energiajuomaan. Kyllähän niitä varmaan, jos ne kaatas niinku tölkistä Litsen kannuneeksi, ne on 0-3-3, niin kyllä varmaan 6 menisi silloin minuutissa kaikki näissä niinku niitä tölkkejä, että pari litraa. Ei se sen kummempaa juoda kuin vesikään. Varmaakaan. Edellinen official, tee 5 kiloa juustomakkarahaaste, niin se on kyllä se on liikaa mulla. Mikko Kantola, montako purkkia tonnikalaa öljyssä pystyt syömään, olisiko haaste? En tiedä öljyssä, en osaa sanoa, mutta kyllä niin kuin vetessä pystyt syömään aika huolella. Eihän niissä ole kuin joku alta 100 grammaa purkki, niin kyllä varmaan parikymmentä menisi. Jyrkirantakoski on vähän hämärä kuva, niin on, vaikka mulla on valo päällä, mutta mun täytyy jo seuraavalla kerralla joku on nämä syksy tullut, niin laittaa kohden valansi. Porvella onko paljonkin ryypännyt nuoruudessa. No sanotaanko näin, että ihan kiitettävästi. Sami Nurmela, kananmunat keitettynä vai paistettuna? Itse asiassa niin mä olen varmaan eniten syönyt niitä paistettuna, mutta keitettynä ne menee esimerkiksi rosollin kanssa, pinaattikeiton kanssa ja tämmöisten kanssa. Että sun mutsis Hannu sai 6 euroa tupakkirahaa, eiköhän sille jo alkuun päästä. PS, en ole ihan varma, mutta näin mitä kaikki donna supersatissa, niin ei tuu heti sulle. Oon mä nyt siinä ainakin nähnyt ja mä oon mielestäni jo kiittänytkin donaa. Ja Räjormo, montako papupurkkia menis 5 minuutissa? Tarkoitatko sä niinku hernekeittoa vai papuja? Nimittäin mä semmoisen 2,7 kiloa papupurkin tomaattikastikkeessa, niin menikö sinne 13 minuuttia? Jukka Anttinen, tiedätkö missä asennossa ampiaiset on talvisi? En muuten tiedä. Kiitos Eräjonna. Eräjonna sanoi, että mä oon hyvä tubettaja. Olli-Pekka Viitanen sanoi, oletko mielestäsi kehittynyt videoiden teossa ja kuvaamisessa? En mä tiedä siinä, mutta sanotaan, että niin kuin videoeditoinnin mä oon, se on mulla sillä lailla hanskassa, niin kuin se kuvapuoli ainakin, että ei ole semmoisia, kun mä katselin te ensimmäisiä videoita, niin mä en osannut niin kuin kirkkautta säätää, enkä mitään niistä, että mä ajattelin joskus sitten, mä teen koosteen siitä kehityksestä, sitten kun siinä on sillä, että voi sanoa, että on jo niin kuin kehittynyt. Mutta oon mä jonkun verran kuitenkin. Eräjonna, pelkkiä papuja. Ei niin on, en osaa kyllä sanoa. Että paljon niitä menisi. Kanaimo, sun pitäisi saada Niilo tekemään sun kanssa yhteismi. Joo, niinpä. J.P. sanoi, olisiko kunnon suomalainen salmiakkihaaste, mitä voisi nimittäin ulkomaalaiset katsoa aika suurena saavutuksena sitä. Kyllä siis semmoinen pehmeä salmiakki menisi, ja mä en tiedä esimerkiksi, että myydäänkö salmiakkijauhoa enää apteekeissa. Jauhunahan se menisi meikäläisille, mutta joku semmoinen pehmeä salmiakkilaatu kuitenkin. Onko ulkolaisilla joku, ettei ne tykkää salmiakista vai? Mulle tuli nyt semmoinen kaukaa ajatus, että mä oon jostain lukenut, että ne pitää ihmennä sitä salmiakki, suomalaisten salmiakin syöntiä.
Petri Björk, lisää tulisia haasteita hän. No se tikkarihaaste olisi yksi. Jesse Pynnönen hän just teki sitä videoa, piti sitä toistakymmentä minuuttia suussaan ja ilmeisesti alkoi vähän polttaa. Michael Mustonen, moi. Sun muut siis hän on puolen litran tölkkejä. No siis puhuuko sä niistä S vai? Niin energiajuomista, juu, kesti taas tajuta. Sami Nurmela, kananukettihaaste. Mä oon sitäkin miettinyt ja sitä kalapuikkoja ja mä ostin tästä kokeeksi Lidlissä se halva euron paketin, missä oli 18 kalapuikkoa. Mä en tiedä sitten, onko niillä mitään eroja. Mä koitin 10 syödä niistä kaikkia, vaikka ne on sitä höttöä, niin kesti kyllä niin kuin, kesti yllättävän kauan. Kanaimo, mitä odotat tältä syksyltä? Oikeastaan terveyttä sanotaan nyt näin, niin kuin tämän ikäisten pitää sanoa. Morokelit sanoi, että tee saman kuin Jesse Pynnönen, maailman tulisi. Joo, mä sitä tikkaria olen kyllä suunnitellut. Sortil haaste. Tee sortil. Mitä sortil? Tortilla, juu. No mä ajattelin, että siinä oli kirjoitusvirhe. Alia Isnoit, mikä on sun lempiruoka? Mulla on makkaraperilit, ja mulla on karjalanpaistia savuloihin. Santeri Tyni. Niillä on kanssa juustopuuroa, just. Yltää makea poi. IP-sana, aha, joo, ulkomaalaiset ei tykkää yleensä salmiakista. Tupestakin löytyy videoita, missä, joo, niin on. Joo, missä ne maistelee salmiakkia, oksentaa melkein ihmettelee, miten suomalaiset voi pitää näistä. Joo, niin on. Mäkin olen jotain katsellut, että joku japanilainen maistelee salmiakkia ja niin poispäin. Elastulus sanoi, että saa apteekin salmiakkia vielä sitä jauhoa, että 10 gramman busseissa myydään. Ja ilmeisesti hinta on 10 € apteekin tuntia. Petri Berg sanoi, katoinkin Jessen tikkarivideoja, taisi olla melko tulista tavaraa, niin se kyllä oli jo. Mä en näe mitä Jesse sitten jälkeenpäinkin sanoo. Eräjonna Official, voiko tehdä jäätelöhaasteen? Se on mulla jäätelökin tuo valmiina, kun vaan tulisi se hetki, että sun muut siis on energiajuomat terveellisempää kuin tupakki. No ei oo. Kanaimo, onko vielä tekemässä tämän vuoden puolesta eurojuustohaastetta? En osaa sanoa, kyllä mä en oikein sillä lailla tarkkaan arvaa luvata mitään, kun mä en tiedä sitten, että mitä mulla tuossa tulee. Kunman ilta, Laski Hipposena on kova aihe, kiitos. Santeriti, niin hei, paina nukkuu, näin muuta kuin hyvää yötä. Makepoi kysyy, että paljonko hän on syö päiväisen ruokaa, niin sanotaan ihan suoraan, että liian paljon. Että mun ei paranisi ostaa mitään niin kuin jääkaappiin, koska silloin kun siellä ei ole mitään, niin ei mun tee mitään mielikään.
sun mutsi, onko sulla heikentynyt makuaisti siitä, kun poltat paljon tupakkaa? Paha sanoa kyllä, koska mulla on kyllä mun mielestä ihan hyvä sillä makuaisti, mutta mä oon polttanut jo 12 vanhasta kotona, niin mä oon vähän huono sanoa, mikä mun makuaisti oli silloin. Olli-Pekka Viitinen, mitä sun lääkäri on sanonut näistä sun syömisvideoista? No se ei varmaan tiedä, koska mä olisin käynyt silloin, kun mä täytin 65 ajokorttia, kun mulla on kuorma-auto kortti, niin joutui 5 vuoden välein. Niin en tiedä sitten, jos on sama lääkäri kuin viimeksi, ja jos se tunnistaa mun ja on katsellut niitä, niin olisi kiva, niin kuin, mutta en mä en kyllä mitään rupea sanoa. Muuten se rupeaa, että joo, sä ootkin sitten kävelevä kuolema sillä lailla, että ei sulle voi ajokorttia antaa, kun et jää koska niitä kahtaa, niin parempi kuin hiljaa. Kun mä poltan sätkää vestiä ja mä aloin polttaa joskus 8 vanhana. Onko se sun mielestä järkevää? Niin mä oon huono sanoa tuohon, onko se järkevää vai ei, mutta se on vaan jäänyt päälle se tupakan poltto, niin se on jäänyt. Makepoi, paljonko pystyt syömään tunnin aikana? No esimerkiksi makkaraperunoita ei mennyt 2, mun meni 2 kilossa 100 grammassa, tunti 15, mutta se riippuu vähän, että mitä syö. Spede 88, miltä kuulostaisi jonkinlainen sipsihaaste, niin mä oon yhden sipsihaasteen tehnyt ja mä oon suunnitellut sitten semmoista, että kuinka paljon sipsejä pystyy juomatta syömään. Pelillinen jotain piirakkaa. Se riippuu vähän kans piirakasta, että jos se on hyvä, niin no, on pellillinen aika läjää jo. Se on GG, mikä on pahin haaste? Kyllä se on se sipuli. Makepoi 2 kiloa kananmunia. No se on 2 kiloa suurin piirtein. 2,30 kananmunaa, niin nämä on tehnyt sellaisia vähintään 50, että mä en tiedä lähdenkö mä siihen, kai niitä menisi, mutta niistä on niin paljon jo tehty, että sun muut siis tee hernekeittohaaste. Joo, se voisi tehdä sillä lailla nopeutettuna vielä, että ottaisi purkki hernekeittoa ja niissä on joku 400 grammaa. Niitä vai 6 ja sitten ei olisi vaikka niin kuin se olisi 2,4, sitten ei olisi 2-3 litraa vettä päällä ja säästyisi siltä tekemisen vaivalta. Kirjoheimo juo pullollinen apteekin salmiakkimikseriä. Eli se on semmoinen 1,5 litran pullo vahvaa salmiakkia. Onko se jotain uutetta niinku? Meinaan sitten se voisi olla ihan haasteenarvoinen juttu. Se riippuu paljon siinä suolaa. 3 kiloa riisipuuroa, sanoo Makepoi, mutta mä oon ajatellut niinku kanarisottoa kyllä. Sun muut siis tee samanlainen haaste kuin Jesse, eli vedät muutaman litran juissia. En mä pärjää siinä, niin se menee vähän niinku matkimiseksi. Muikkuja, joo, mä niitä sais kyllä tuolta Tammalan toriltakin, niin mä tykkään kyllä muikuista.
Anna, milloin uusi Fortnite-video? Kyllä mulla se jossain kohti tulee, mä jo alustavasti teinkin, mutta ei siitä tullut niinku... Tää on niin raimpompi vissu ja sitten kana ei mulla vastaus. Liesi 3880. Mä en ymmärrä englantia sillä kauheasti, että mä en nyt käsillä, mistä puhutaan. Tupla, morjes taas. Alias it's not like, niin jos pystyt syömään pizzaa, niin tee pizza-aste. Joo, mä koitan rikkoa sitä pynnösen. Se meni alta puoli tuntia siinä. Oliko se ainakin 60 senttiä se alkaa siellä? Pizzaa on niitä semmosia isoja. Maksaa jotain 20-30, niin sitä mä koitan rikkoa joskus. Tupla, koita syödä 12 000 kilokaloria lempiruokaa, oli sauskana. Joo, se on aika määrä nimittäin siinä, mitä mä sen pynnysen yhteisvideossa syötiin. Siinä oli niin kuin 7500 kilokaloria miehen ja se oli meidän aika kova sana silloin, että ei paljon enää seuraavana päivänä tehnyt mieliruokaa. Olli-Pekka Viitanen, tee semmoinen, mitä syön päivässä asti. Olen minä sitäkin miettinyt, mutta se olisi koko päivä melkein ruokapöydässä. Mutta se riippuu, että jos minä ostan 3 päivän ruuat jääkaappiin, niin semmoisen voisi sitten tehdä, koska ne tulee kumminkin syötyä samana päivänä. Kasparilainen, tee joku ällättävä smoothie, mihin ei kukaan pysty. Niin on, mutta mitä siihen keräisi aineosia? Siinä täytyisi oikeasti löytää sellaiset aineosat, mitkä oikeasti ällättää kaikkia. Niin kuin jotain suurströmminkiä ja etanoita tuolta. Ja suosikin täytteisi pizzassa. No, se on pepperoni ja sitten jauheliha on semmoiset. Anonymiaksi kysyy, milloin julkaisit uuden videon, niin keskiviikkona tulee ulos 16.30. Makepoi menee tekemään ruokaa, älä polta pohjaa. Mitä? Tupla. Kato näinä sun livet. Oot ehdoton ykkönen. Uskottaa jälä, niin susta on tuloste. Pani tuloste tai jotain. Mun seinällä, joka on aika iso. No joo. No kiitos. Mä vähän hämmennyin. Ronipakki kysyy, tämä ei ole kyllä Ronipakki, mutta saman niminä. Anna, voiko tehdä talon esittelyvideo? No täällä ei ole mitään, mitä esitellä. Kerroheimo, eli siinä googlaa vaikka apteekin salmiakkimikser, niin löydät minkälaista se on. Ja suolaa siinä on 2,4 grammaa, niin ei se vie kauhean määrää. Tupla, on 13-vuotias ja harrastan kilpasyöntiä ja olet iso esikuva. No kiitos, mutta älä sitten kauheita haasteita tee vielä noin nuorena. Sillain vaan ihan pienessä mittakaavassa.
Leksi kysyy, koska Jetsen kanssa video, en osaa sanoa, mutta varmaan tulee taas joskus. Kanaiva 5 litraa jotain keittona. Pynnönen veti 5 litraa hernesoppaa jotain alta 10 minuutin, että mä en tiedä, onko mulla sitten järkeä niin kuin lähteä matkiin sitä silloin. On Make kysyy, onko ollut jo Nakamoritsalasta. Ei ollut. Mä en sitä nakaa saanut, mutta mua harmittaa, kun mä en mennyt sinne, missä oli nämä Silvestrit, mistä Silillä teki tupeenkin videoita, Sinkossa. Siellä olisi ollut se viimeinen mies pystytä haaste, ja siinä olisi päässyt nakaa maistelemaan, koska siihen asti mä olisin varmaan pärjännyt kyllä ihan hyvin. Ja olisi sitä saanut varmaan muutenkin syödä siellä. Miro Kuirilahti kysyi, mistä teet seuraavan haasteen, niin se on noin. Keskiviikkona se Mutekak-haaste. Joo, 1,5 litraa Coca-Colaa röyttäilemättä. Mä oon sitä miettinyt. 2 litraa, kun ne on vetänyt ja ilman röyttäisyä, niin täytyy katsoa, onnistuuko joskus. Kyllä tämä ykkösellä välissä, mutta mä säästelen tätä vähän, kun mulla ei ole kuin yksi pullo enää, kun mä pitkään tänne yökauppaan lähteä. Yhden Sipola Okku harrastanut seksiä, no en ole tänään. Kanemo, mitä tuotemerkkiä ostat eniten ruokakaupasta? On ihan paha sanoa, jos tuotemerkkiä. Mutta mä yleensä en osta, kun ostamaan pitää hyvänsä, niin mä en ihan välttämättä halvinta osta. Mulla ratkaisee vähän niin kuin se maku ja mitä siinä on. Tuplasena tenkka on 1,2 kiloa maksalaatikkoa tai 4 litraa mäkistä. No, se on aika kova määrä noin nuorelle kaverille. 1,2 kiloa. Että se ei välttämättä. Mä oon kanssa maksalaatikkohaaste, että mulla on tuo 2,7 kiloa joku, minkä mä ajattelin syödä joskus pois. Minä Kuusilahti kysyn, mikä on sun lempiruoka? Jos multa kysyt, niin edelleen karjalanpaisti ja savuloi. Opetana, jos kysyy, koska taas tulee video Jessen kanssa. No, en osaa sanoa, mutta kyllä sitä varmaan tulee. Mä miettinen kysyy, onko syönyt kalakukkoa milloinkaan. No, mä sitä maistanut ja, tai siis silloin, että kyllä mä sitä, siis mä tykkään siitä. Se voisi olla sellainen kalakukkohaaste kanssa ja hyvä. Mä en tiedä, onko nyt tehty paljon, mutta kanaimo, ostako mieluummin kanaa bileesuikaleina vai leikkeinä? Siis en mä niitä pidä suikaleita, mä ostan niitä pihvejä siis, mitä on niitä, maksaakin tietysti.
Voit niitä valtuus sanoa, että tee valkosipuliaasta. No mä kyselin tässä yksi päivä, että kummasta olisi mun hampaille ja paljon sitä pitäisi syödä. Ja Pommivoja 22 kysyy, että mielipide vegaaneista, vegaanisuus. Ei ole muu juttu, mutta olkoon kukin mitä on. Anonyymi jaksanut, onko ollut tyytyväinen elämääsi? Oon. Siinä on, se on ollut tapahtumarikas, että. Ja se on mennyt tällainen, niin se on. Siinä on ollut vähän niin kuin. Olli-Pekka Viitanen vastailee, että on näitä kilpasyöminen kannattaisi aloittaa vasta 18-vuotiaana ainakin Jessen mukaan. Se on ihan totta, joo. Eli Sipola sanoo, että kova jätkä ja virkeä, että on ikäiseksi. Tarkoittaisit varmaan mua koskee täällä muita vanhoja. Kiitos, kiitos. Anonyymiaksi sanoo, onko sulla hyvä eläke? No ei todellakaan, koska silloin kun mä oikeasti tienasin nuorena, niin sittenhän nostettiin se, että joku 23 vai 25 vuotta alle ei lasketa eläkkeeseen. Ja itse asiassa mulla on takuueläke, eli keihanpa meinasin sanoa tuhman sanan, mutta sanotaan nyt, että lantaa. Jesse Karhu, morohan ja terveys ja Puutammelasta. Tosi hyvää videoitteet ja jatka vaan ihmeessä, kun on mielenkiintoa. Saata joskus esittää jotain aiheita videoita varten, jos sopii. Sopii, joo. Ja kiitoksia. Ja hyvä, että kelpaa. Olen katsonut liian kauan liveä, että tulee varoitusakku on ylikuuma. Sanoo. Alia, it's not fake. Vaikea nikki. Fortnite valruus kysyy mielipiteen Fortnite. Kyllä mä sitä pelailen aina. Varmaan tulee sitten. Niko Lamperi, morjes. Valta, paljonko on herralla ikää? Multa kysyt niin 69. X-karvakuona, morjes. Kyllä tässä ihan hyvää kuuluu. Mido Kurilahti kysyi, olisiko joskus haaste jostain kaupan kolmiolevissa. Facebookissa joku olisi porssannut mulle niitä kolmiolevia, mutta siitä ei kuulunut mitään. Kyllä mä niin kuin siitäkin. Pommi Vöö, mistä saa Tampereen parhaavat mustat makkarat, niin kun hänen sieltä Tapolan grillistä tulee mun mielestä. Ruben Anniossa kysyy, mitä muita pelejä pelaat. Mä aika paljon, mä nyt pelasin tuossa pitkästä aikaa sitä Black Ops 2, kun on se. Se yksi kenttä, semmoinen nuketauta, mikä se on. Anonyymi, minkä ikäisenä jäit eläkkeelle? 65-vuotiaana. Hetkinen. Hannu, tupla sanoo, että Hannu, voitaisiko soittaa vaikka Instagram-videopuhelu, jos sulla on Instagram, ja pidetäisi YouTube-levejä ja syötäisi kilpaa. Sä oot vasta 13, niin mä en yllytä sua mikään pahuuteen. Kyllä mä sitä eurojuustohaastetta on anonyymille vastaan, niin
suunnitella, mutta niitä tässä niin paljon syödä, että se tulee enemmän maksaa, mitä siitä tulee mainostuloja. No läpälä vaan sanoi tuplanoi, just, menipä salppaa taas, eikä ole edes aprillipäivä. Minä Kuirilahti kysyy, pelaatko kaupan peliautomaatti? En todellakaan, koska mulla on aina ollut matematiikka vahvinainen ja mä tiedän, että säädöt ja palautukset, niitä on ihan turha niin kun alkaa hakkaa rahoissa siihen. Herra Viltsu, onko sulla lapsia? Jos multa kysyt, niin on. Kanaemo kysyi, ostako koskaan kukkia emännällesi. Ja mikäs toi hymiöhirvisti tässä perässä on ostamaan, täytyy myöntää, vaikka se ei oikein kuulu kyllä toi. Mutta kyllä mä sille ostan, kun mä en tiedä, että tykkää kukista niin, niin marinaa ja synttärinaa ja tällä. Mutta jos mä muina aikoina väisin kukkia sille, niin ensimmäinen kysymys oli se, että jaha, mitäs pahaa herra nyt on tehnyt. No juu. Kanaema viinirypäleitä, kuusi rasiaa, kyllä menis. Elias syöpä pari terkkiä Surströmminkin. Olisin varmaan syönytkin, mutta sitä ei saanut silloin kuin yhden. Ja mä en tiennyt sen säilytyksestä, että se pitäisi niin kuin viileässä säilyttää. Sillä se oli mennyt sellaiseksi hötöksi käynyt. Yltään jopitsi. Jonne Helle, mikä oli pahin ruokahaaste? Kyllä se sipulihaaste on. Muistanpa Viltsusut. Tupla sanoi, että se niin kuin puhutaan sitten sitä, niin mut unohdin kertoa sen, kun sen kerran 4 pakettia pinaattilättyjä niin arvakkaa ja sitten 1,5 litraa maitoa siinä mukana, niin oli koko loppupäivän sikiasennossa nurkassa. Niin on tupla, kun sä sanot, että sä oot vasta 13, niin älä vielä ala leikkiä. Kyllä se ihan hyvä saavutus oli. Jaaker, mä vastaan sen verran noihin, että mä pidän neutraalina tämän kanavan. Että mä en tässä puhu politiikasta enkä tämmöisestä. Viltsulla mä vastaan, että en mä en ole viattanut kavereita Forniteen, kun oikeasti mä pelaan kuitenkin niin vähän, että ja sitten toikin, mitä mä teen niistä videoita, niin kauan niitä ihmiset katselee, kun mä en osaa pelata. Sitten kun mä opin pelaa sitä, niin en sitten enää kukaan viitti katsella, kun kaikkihan osaa pelaa. Anonyymiaksi. No itse kun kisattiin joskus vielä yläasteella, kun katsoin eniten pinaattilättyjä, meikäläinen söi 70. Eli se on vähän yli 3 paketillista, kun niissä on 20. Se on 1,3 kiloa. No sen verran pitäisi normaali ihmisen mahalaukku vetää kyllä vielä. Mira Kuirilahti, menisikö 2 kiloa vohveleita? En tiedä, ne on aika sillä, että jotain mustaa makkaraa vie syvää 2 kiloa, mutta Tuomo, mitä maustetta suosittelet ruokaa? No,
se on paha, koska ne on niitä makuasioita, mutta sanotaanko, että tuommoiset, mitä mä itse, jos on lihapullia esimerkiksi, tai jauhelihapihviä, niin mun mielestä niissä kuuluu olla reilusti maustepippuria. Ja sitten pikkasen tietysti valkopippuria, että tulee se. Sitten taas kanassa on karri hyvää. Pihvissä on sitten musta pippuri. Ja tämmöistä, että ne on vähän makuasioita. Sun mutsis 22 tupla, mä oon 17 vai enkä oo ajatellut aloittaa vielä vaikka kiinnostaa. Älä aloitakka vielä. Katso, jaa no ei se nyt näin, mutta mä viitin nousta ja periaatteen näyttää kuule maha tulee. Kanaema, tykkääkö siskon makkarasta? Joo, tykkään. Ja sitten semmoisen mä oon kanssa suunnitellut, että sitten kun sitä joskus tuossa taas näkyy tarjouksessa, niin mä ostan sitä jonkun pari kiloa ja heitän ne silloin veteen, kun nehän pitää kypsentää ja sitten vedän uimiin sen ja katsotaan, että kauan siinä menee. Eikö sun muut siis tykkää siskon makkarasta, kun sanoo, että kana ei voi aina puhua siitä? Opetan jo sen kuvan maiden ja miten päivässä yleensä vietät. Ne on aika tylsiä tulisi kyllä mun päivästä nykyään. Että täytyy katsoa, jos on sellainen päivä, että on jotain tapahtumaakin. Niin. Alia kysyi, onko käynyt Tampereen siipipaareissa. En mä siinä ratinan vieressä ole käynyt kyllä, mutta olen mä noissa siipipaareissa käynyt ja sitten Ylöjärvellä jonkun verran. Olen käynyt kerran Tapparan pelissä. Ainoa kerta mua on käynyt jääkiekkopelissä ja senkin kaveri oli saanut pari vapaalippua eikä kukaan muu lähtenyt sen kanssa. Nyt kysyi, mikä auto sulla on? 96 Carina Eagle, siis viime vuosituhannelta. Anonymi X, onko elämässä mitään ihanampaa kuin syöminen? Ei ole kauhella hurlannut, ei ole, se on ihan täyttä. Kasperilainen kysyy, paljonko on lihannut näiden ruoka-asteiden aikana? Niin 15 kiloa suurin piirtein ja se on siitä, kun mä en osaa niitä välipäiviä olla syövättä, kun yksinkertaisesti mulla iski aina joskus välillä niin pitkäksi aikaa kauhean ahmimishäiriö päälle, että jos mulla ruokaa jääkaapissa, vaikka siellä on viikon ruuat, niin ei auta, mä en syö kuin kone. Antti sanoi, onko mitään pizzahaastetta tulossa? Mikä sun lempi täyttää pizzaa, niin jauhelihaa, pepperoni ja sitten aurajuusto ja tämmöistä. Uli-Pekka Viitanen kysyi, montako riviä menisi possuripsiin. En osaa sanoa, kun en tiedä, paljon niissä on sitten se lihamäärä, että niitä voisi mennä aika paljonkin, koska niissä on aika paksut luut ainakin ennen vanhaan oli. Tippari Eku, milloin kartanon lihapullia 3 rasia. No mä katselin Lidlistä jotain kilo lihapullarasia, että ajattelin, että monta kannoita vetäisi. On, ja kyllä sitä Fortnitekin jossain kohtaa tuloa. Tupla, voiko sun ottaa yhteyttä jossain viestitse? Itse asiassa mieluummin ei, koska
mä pidän niin kuin ikärajaa noissa, että ketä mä hyväksyn kaveriksi ja muuta, että ne täytyy olla täysikäisiä. Eikä se, enkä mä tarkoita millään pahalla, mutta tiedätte, kummasta maailma on nykyään. Onko sanoa, että olet hyvä tekee videoita, no kiitos. Lopitsi kaksi perhepizzaa syö joskus. Joo, mä oon niitä jotain pizzajuttuja kyllä suunnitellut. Yssu sanoo, hienoa, että sunkin kaltaiset vanhat miehet tekee YouTubeen, kiitos. Anonyymi jaksaa, Anni voisi perustaa fanin puhelimen joskus. No en mä tiedä, olisiko siinä sitten ideaa. Onko koskaan saanut ruokamerkitystä kysyä? Itse asiassa mä en tiedä, onko mä varsinaisesti saanut mitään ruokamerkitystä, mutta mun meni kerran yhdestä, mä ostin torilta jotain kalaa, niin ja meitä oli siellä 3-4 muutakin kaveria syötiin, niin kaikilla meni maha kuralla siis niin kuin melkein välittävästi, että jotain niissä oli häikkiä. Mira Kuudilaatti kysyy, mistä urheilulajeista pidät? No itse asiassa mä urheilusta, niin mä lyön jalkapallosta ja jääkiekosta vetoa, että ne on semmoiset, mitä mä seuraan. Alia sanoi, että ei ole Marin munkkihaaste. Ne on vähän semmoisia ne munkkihaasteet, että mä en kyllä niissä varmaan oikein pärjäisi. Reima Teittinen sanoo, kotipizza-aaste, Monsteri, niitä tässä syödä aika monta sitten varmaan. Jaaker sanoo, että kotipizza voi sponsoroida, en tiedä siihen. Kasparilainen sanoo, syö karhulihaa. Mä oon syönyt karhulihaa joskus muuten. Mulla on semmoinen mielikuva, että mä oon jossain päässyt maistamaan sitä ja se on ihan jees. Kalakaverit sanoi, ootko unohtanut mun keksimän mutakakkuhaasteen, en ossa tulee torstaina ulos kello 16. Torstaina korjaan keskiviikkona ulos kello 16.30. Kasperi Laine kysyy, Ilves vai Tappara? Ihan sama, jos vaan vetolappu pitää. Anonyymi kysyy, Hannu, oliko Suomi parempi paikka sun mielestä vielä 78-luvulla? Oli se silloin, että silloin oli vielä töitä, kun sen kun meni vaan ja ei se ollut semmoista ihmeäsläämistä, mitä nykyään. Ja te on vähän mennyt semmoiseksi omituiseksi, että ei enää niin kuin saa sanoa palomies, ja täytyy sanoa palohenkilö, niin eikö se ole aika saivartelua jo? Mariko Heikkinen kysyi, onko erämiehiä kalastusmetsät? Sen on sillä tavalla, mutta mä kyllä vaellan mielelläni sillä tavalla, että jotain niin kuin karhun kierrosta ja muuta. Joo, se on totta, että se karhuliha ei ole halpaa. Halpaa tätä, että hetkinen, nyt mä täysin kilata liian nopeasti. Lukko vai jäässät? Itse asiassa mä suuntaudun sillä lailla Raumalle päin enemmän, vaikka mä oon asunut Porissa, mä oon asunut pariin otteeseen, mutta mä en tiedä mikä sinne Rauman lukossa, mutta tai mä luotan siihen enemmän kuin ässiin vetolapulla, sanotaan sillä lailla. Mariko Heikkinen, jos olet, niin voisi tehdä riistähaaste ja voisi lähettää vaikka 3 kiloa kauriinlihaa.
Se voisi olla se 3 kiloa aika siinä ja siinä, kun mulla esimerkiksi se on päivästäkin kiinni, mutta se raakaa jauhelihaa ei uponnut kuin 2 kiloa, että mä en tiedä sitten menisikö 3 kiloa, mutta kyllä se niin kuin, ei se poissuljettu haaste ole. Unelmallisesti kysyi lempihaaste, mitä olet tehnyt. No itse asiassa smoothie-haaste oli aika... Siinä oli hauskaa, kun naisini kanssa väsättiin yhdessä sitä. Ja se oli vielä ensimmäistä kertaa sitten kamera takana sillä, että painoi uudestaan käyntiin, kun se 12,5 minuutin välein. Ja sitten se oli vielä ihan hyvää, vaikka mä en pystynyt sitä kuin vähän yli 4 litraa juomaan. Elkku moro, ihan hyvin menee. Viro Kuirilahti, onko vielä suunnitellut sitä lakuhaastetta, esimerkiksi 1,5 kiloa vaikka täytä lakuja? Kyllä se lakuhaaste on sillä lailla, täytyy suunnitella siitä vain joku semmoinen, että tekeekö metrilakusta vai... Kanaemo, pisin aika, kun olet valvonut tai nukkunut putkeen, niin pisin aika taitaa olla semmoinen vajaa 2 vuorokautta nuorempana. Ja sitten olen nukkunut putkeen, niin 1,5 päivästä seuraavan päivän johonkin. Kello 14, mutta sekin oli sillä, että mulla oli sitten hirveät univelat. Kumpi on parempaa, peuran vai hirvenlihan säilykä? Mä en tiedä, onko mä peuran, mutta eikö peura ja hirvi ole aika samanlaista? Tässä Karjun sanaa voisithan no tehdä vaikka tarinavideo pitkästä aikaa, joku hyvä intitarina tai tarina menneisyydestä tai jotain tapahtumasta Tampereella. Joo, täytyy, sit kun tulee sellainen fiilis, että alkaa läppäleittää kunnolla, niin riipä muista, mä sun juu, morjes. Susanna Imonen kysyi, milloin teet haasteen jäätelensyöristä esimerkiksi 3 litraa, niin mulla on tuo 72 Eskimo puikkoa pakkasessa, mitkä mä odottaa vaan pois syömistä. Alia itse, oltiin Kuusamossa, siellä oli poronsipsejä. Niitä taitaa olla. Mä muistin, että mäkin olen joskus, mutta kyllä mä niitä joskus olen syönyt, mutta siitä on niin monta vuotta jo. Ja sitten ilmeisesti mä odotin kumminkin, että niissä maistuu enemmän se poro, niin sillä ne ei ole jäänyt sillä mieleen. Kanaema, ootko koskaan maistanut kenenkään huippukokin tekemään ruokaa? No en mä varmaan minkään maailman kuulunut. Aapalainen, olet tosi hyvä tupattaja. Kiitos, jos mulle sanoit. Tampereella mä asun. Topi Mikkonen, ootko käynyt ikinä Kuopiossa? Viimeksi silloin, kun siellä oli joku toriremonttia piti käydä tuo Kuopion torilla ja ei sitä siellä oikein tullut mitään. Morjes sun mutsis. Oon maistanut niitä popsin juustonakkeja joskus, joo.
Ei räpöttänyt anonyymiä, eikö mä luin tämän Marko Heikkisen, että missään kohti mulla on jäänyt jotain väliin, niin vaan hyvä, niin voidaan jutella privaattina toimituksessa tarkoittaa. Mun saa jos mulle puhuu, niin mun saa Facebookissakin, mä oon siihen ihan omalla nimellä, että pyytää kaveriksi. Mira Kuirilla, että mistä haasteesta sulla on tullut paha olo? Itse asiassa, jos pahalla ololla tarkoittaa oksettavaa oloa, niin sitten perunasalaattihaasteesta, niin semmoinen teki mieli yrjätä. Kanaimo kysyy, missä asiassa voisi tehdä maailman ennätyksen ja nauramisen hyviä päällä, niin varmaan tyhmyydessä. Olisiko semmoinen? Ripe Hannu mielipide Rovaniemestä, niin olen käynyt siellä muutaman kerran ja mä tunnenkin pari kolme rovaniemeläistä sillä lailla, että mun mielestä se on ihan ok mesta. Mitä kuulilla, että mikä kaljamerkki on paras? No, itse asiassa jos mä jotain juon nykyään, niin mä juon sitä Lidlin Nobelaneria. Mun mielestä sitä ei ole, sen käymistä ei ole niin keskeytetty kemiallisesti, että siitä ei tullut semmoinen maansa myynyt olo niin kuin noista muista. Anonyymi X on varmaan Suomen vähiten diskriketyin kanava. En tiedä, mistä tuommoisen tilaston näkisi. Robitsi lempiravintola, en oikeastaan, jos Pantsovilloa pidetään ravintolana, niin tuolla mä oon käynyt ainakin Tammelatorina Pantsovillassa ja sitten Ylöjärvellä, että siellä Elossa, niin niissä on ainakin hyvät palvelut ja niin poispäin. Mira Kuirilla, että mitä TV-sarja seuraa? Itse asiassa niin heikoin lenkki, Haluatko miljonääriksi? Sitten mä seuraan jotain noita komediajuttuja ja tämmösiä. Mä aika vähän, kun mulla ei ole edes TV:tä. Sitten mä katselen Tietsikan kautta tai tuo jossain naisystävällä, että Lipe, miksi tänne meille aktiivisille modeille voitaisiin vähentää asiattomia kommentteja? No mä oon tuossa modannut vielä itse pystynyt modaan, että sen puoleen. Kiitoksia Roope Danielson. Hae pari telkkiä Megaforcea, no se on siihen sitten. Kasperilaisessa ne on kerran joku nolomu. Mikähän mua oli? No joo, mä kerron olon muista. Tänä päivänä häpeän sitä, kun oltiin sitten Kaljalla jossain Kippolassa ja siellä oli joku levyautomaatin, että sai niinku, joku sai tanssia siellä, ihan tommonen kumminkin Kalja Kippola. Joku semmoinen päivä, ja sitten oli joku naisten tanssit, niin kuin naisten hakuvuoroja. Mä oltiin siinä ryhmärämän kanssa ryppäämässä, että ketä meitä kaikkia sinne oli, ja mä olin niin helkatin vitsikkäällä päällä taas, että ei ole tosikaan oikein. Niin tuli semmoinen nainen hakee mua tanssiin, niin mä osaan tanssia. Enkä muuta siis, että ei se mua koskaan kiinnostanut olisi. Mä en tietysti voinut kohteliaisuutta, niin mä ennen muuta, kun herra oli niin vitsikkäällä päällä, että mä kysyin siltä naiselta, kun se oikein, että näytänkö Kevin Costnerilta.
tämä vanha vitsi kyllä. Se sanoi, että et näytä. Mä sitten en määrä tanssi susien kanssa. Niin, silti pääsi itku siltä naisilta, kun se lähti menee. Ja mä oikeasti niin kuin ajattelin, että ei, hitsi viekö. Ja mä menin oikein siis vilpittömästi pyytämään anteeksi siltä, että mä oon tämmöinen urpokato, että älä tosiaan pahoita mieltäsi. Ja mä en saanut sitä niin kuin, mua nolottaa se siis vieläkin, että kuinka oikeasti tyhmä äijä voi olla Hönössä varsinkin, että se mua on jäänyt niin kuin vaivaa varmaan loppuiän, koska mä loukkasin ihmistä sellainen tahattomasti. Niin, ei hyvä. Siis, mulle jäi siitä paha olo, että se on sillä lailla kyllä niin kuin noloin juttu. Jari Nieminen sanoo, no eka kertaa sun kanavalla vaikutat hyvältä tyypiltä. No kiitoksia ton jälkeen, mitä mä äsken kerroin. Jos joku pitää vielä mua hyvänä tyyppinä, niin huhuu. Jäger kysyy, paljonko pitää olla tilaajia, että meet tupakoon. Niin, no itse asiassa siellä käy niin nuorta väkeä, että mä en välttämättä kuulu siihen kastiin. Myllyn alla sanoo, pelaa Fortnite ja Anne Vähäsen, katsojat vaativat. Itse asiassa muutenkin mieli striimata sitä, mutta mun kone ei jaksa pyörittää OBS-studioon, niin se voisi olla niin kuin ihan hyvä. Siinä joskus, kun rakentaa uuden koneen, niin voisi siellä ihan pelailla kaikkia muutakin, jos sattuu vielä jotain vanhoja nostalgisia pelejä. Niin. Reima teitti sen seuraavan ikässä vesitankkeri ja mä pistän mieleen tuon. Ripe. Juu, niin on se olempi ollut. Joka sanoi, että niin muistakaa painaa peukkua. Karjala se parasta on ainakin kännäämistarkoituksensa. No anonyymi äksinä, mä oon samaa mieltä, se pysyy kyllä kauan päässä. Mutta nuoriso, älkää ottako opiksi. Mira Kuorila, että mistä aineista pidit yläasteella? Matematiikka oli semmoinen muu juttu. Kloppi, kiitoksia donaamisesta. Jaaha, rappuset loppu lopulta, ei niin muuten kuin Karjalan piirakkaan naamariin, mutta eikö sinne me kuntoilu sitten vähän, kun sinne syö muutaman kymmenen Karjalan piirakkaa ja niin se vielä voita päällä. Niin. Ali, ja kävitkö silloin siellä Siipiravintolassa elossa silloin, kun oli vielä Tokman ja muut? Kyllä mä sen jälkeenkin olen käynyt. Eikö siellä vieläkin ole elossa? On sitä käynyt varmaan pari vuotta. Että. Anonyymi Aksana, Hannu, oot kyllä niin hyvä ihminen, että varmasti ton synnin oot saanut anteen. Niin on, mutta se vaivaa mua siis. Mä olin ihan urea pää. Joonas Mattila, miten aloitit kilpasyöjässä? No mä en ole varsinaisesti kilpasyöjä. Mä oon varsinainen yleisyöjä. Niin kuin joku sanoi kommenteissa, että jätkä syö kuin naapurin sika, että mä tilasin kanava. Että mä en ole niin kuin kilpasyöjä. Tämä on vaan sillä niin kuin, mitä noita haasteita tehdään, niin me tehdään semmoiset tavalliset syöjät, niin kuin, mikä ei nyt pysty syömään viittä hampurilaista minuutissa tyyliin. Popiksia 10 pakettia just. Upgamer, moi.
kassadun se. Voihan ne olla parasta YouTubessa. Höyryväturi, tämä on ihan pakko lukea juu. Mä oon vanhalle höyryväturi. Mira Kuurilahti, mikä on sun elämän hauski hetki? Olisi jännä kuulla. Itse asiassa mulla on aika montakin hauskaa hetkeä ollut. Niistä saisi ihan hyvän ihan hyvän semmoisen videonkin varmaan. Kloppi sanoi, että kun hän on kalorit miinuksella, niin etenee tämä dietti maaliin asti. No se on ihan totta. Eetupen kysyy, minkä ikäinen olet? 6-9. Upgamer, moi. Lukbinaus, moi, jos mulle sanoo, että Nikolaus, ilta on Vantaalta armeijan leivistä. No iltaa. Älä vaan sä, että olet mettässä vielä, mutta siellä hyvä yhteys läppäri. Powergamer, miten kuluta kaikki kalorit, mitä niistä haasteista tulee? No siinähän se on, kun en mä saa mitään aikaiseksi, kun se on nyt vain aloituskyvyn puutetta, että ei olla liikkumaan oikein kunnolla. Mitä kuulilla, että mitä mieltä olet tupakkatuotteista? No mä poltan itteni. Upgamer, päivä meni siinä, kun mä tein mutakakkuhaasteen. Anonymiaksi, Anu, onko sulla mitään enää, mistä unelmoit? Tämä oli hyvä kysymys. Mä jo joskus tuossa muutama vuosi aikaa mietin, että mihin on kadonnut, niin kun nuorena oli aina semmoisia unelmia, siis mikä oli kuitenkin realistisia sillä, että mihin on niin kuin kadonnut, että tekeekö se ikäisen, että katoo niin kuin unelmat, mutta se oli sitten taas semmoinen ohimenevä vaihe siinä mielessä, että nyt ne on taas palannut, että esimerkiksi tämänhetkinen unelma on se, että mä saisin tupakanavani toimii niin paljon, että mä saisin ylimääräistä tuloa sen verran, että pääsis taas esimerkiksi pitkästä aikaa monen vuoden jälkeen Lappiin ja sai suuren tiesikan kasattua itselleen ja tämmöistä, että ne on niinku ne unelmat tällä hetkellä. Jaaker Hannu, sulla on mediamatskua vaikka muille jakaa, no kiitos. Lukbinaussa on se vormen kosak lääntää. Nikolaus, ei sentään leirillä. Jaa, pari viikon päästä makkaranpaisto leirillä. Just. Jaaker, tee muisteluvideo ja uusi video, jolla saat massit käteen. Niinpä, täytyisi olla sillä esimerkiksi, kun autolla ajelee tuon pitempiä matkoja, niin siinä olisi hyvä tehdä niin kuin siinä juttu lentäisi ajankuluksi ehkä paremmin, mutta sä kun asettelet kameraa ja sä tuon vakioseidelle, niin ja se tulee sillä niin kuin pakottamalla, että siinä voisi niin kuin autolla ajaa ja puhua samalla yksikseen niitä, mitä ajattelee, niin ääneen, niin voisi tulla ihan kohtuullistakin kuunneltavaa. Hannu jaksaa striimata, no kiitos. No kyllä, sitä nyt aina pari se, oho, tässä on taas puolitoista tuntia mennyt. Nakkihaaste 2 kiloa, ei mikään paha, mutta ne täytyy syödä se kyllä 5 minuutissa vähintään ennen kuin siinä olisi niin kuin potkua siinä videossa.
Kanerva teke joka päivälle uuden ruuan. No en mä syö kylmänä paketista pääasiassa. Moro Robert Finn. Mä unohdin kokonaan sun striimin. Onneksi striimaat vielä ja ehdin mukaan vielä. Aluksi kävi vaan pikaisesti kun aloitit. Juu, morjes. Upgamer, mitä teet huomenna? Luultavasti mä keskityn siihen, että mä ajattelin sitten yli huomenna tehdä se jäskivideo, mikä sitten tulisi seuraavana keskiviikkona. Robert Wien, miten viikko alkanut? Ihan hyvin se alkoi, kun. Mä eilen tulin kotiin mailta ja sitten mä tein tänään pikku syömisvideon tai itse asiassa muuta kakkuvideon ja se meni ihan putkeen. Jussi 49. Mitä kuulilla, että onko sulla yhtään haastetta jostain ruoasta, mistä et tykkää? Mulla on suunnitella semmoinen, että no säilykkeessä ainakin on jotain, mä en tiedä tykkääks mä vai en, mutta niin semmoinen, että mitä mä en ole ikänä ennen maistellut niin kuin sammakonreisiä tai mustekalaa ja muuta, mutta jos ajattelee tämän hetkisestä, niin mä oon pari kertaa syönyt etanoita ja ne ei ole mun juttu. Vaikka ne on ollut sillä lailla maustettu, että mulla vaan joku on. Kasperilainen, onko paljon kalastellut Lapissa ja mikä on ison kala, minkä on saanut? En mä siellä käy kalastamassa. Mä käyn siellä lähinnä patikoimassa kaikkia pikkulenkkejä ja tämmöistä. Ja yleensä vaan semmoista hyvää hermolle pois ja se on ollut. Jopinarjoissa, no, onko asunut aina Tampereella? No en ole kyllä aina asunut tuomaan välillä muuallakin, mutta ei mitään pitkiä aikoja. Äkse ihmettä, että 150 kalapuikkoa. En tiedä, 100 mä oon suunnitellut. 150 olisi tietysti paljon kovempi sana vielä, mutta 100 mä oon suunnitellut, mutta en tiedä sitten, kuinka se menisi. Arja, nyt mä en katso sun haastevideoita. Aha, no hyvä. Mrs. Smith kysyy, jos alat muistelemaan, niin miten olet omasta mielestäsi muuttunut, jos vertaat vaikka 20-vuotiaaseen Hannu vai oletko? Niin. Tämä oli hyvä kysymys, niin sanotaan, että oma ehkä vähän tullut enemmän jälkeen kuin 20-vuotiaana sillä lailla, että ja hiukan se tyhmyys ehkä tasaantunut. Anonyymi X, onko eläkkeellä kiva, kun en pidä herätä töihin? No itse asiassa on ja sitten mä oon niin paljon tehnyt omia hommiakin suurimman osan, että siinä varsinaisesti ei ole kelloon tarvinnut herätä. Antoni Hiltula, onko käynyt Pudasjärvellä? On mä sitä ainakin ohi mennyt ja jos mä väärin muistan, niin mun joku kaukainen sukulainen asuu siellä. Mira Kuurila, että montako videoa teet viikossa? No alun perin mä ajattelin yhtä, mutta mulla on sillä lailla 2 tullut. Mutta kyllä mä niin kuin pidän sitä, että tulisi 1 ainakin viikossa. Kanaivaisena syksynä lekäjäiseksi kaalilaatikkoon 3 kiloa. No sitä voisi mennä sen verran, koska se on kaalilaatikko. Juuso Piirainen, miten se olisi joku kirjolohihaaste, 2,5 kiloa savustettua kirjolohta? Kyllä sekin varmaan menisi, mutta mulla on sen verran pieni kanava, että se maksaa sitä niin älyttömästi, että mulla on mitään järkeä tehdä sitä, että ei sinne mahkuja saada niin kuin lähellekään
omiaan pois. YouTube-jäni kullahuuhtamisvideo Lapista, no siinä on paikkoja kai, missä opastetaan kullahuurontaan, että tai mä en tiedä onko enää, mutta sehän olisi kyllä ihan semmoinen. Tässä kanssa, ootko Hannu muuten ollut Tammelan torilla kuuntelemassa niitä musiikkiesityksiä, mitä on tehty sieltä esiintymistä? En ole. Kun mä asun sen verran kuitenkin kauempana Tammelan torista, että mun on tullut aika vähän käytyä siellä, niin ei ole tullut käytyä katsomassa. Antoni Hiltula, onko käynyt Pudasjärvellä? On mä sitä varmaan ainakin läpi ajanut. Nolle Play sanoo, Hannu, eikö ole nukkumaan mennyt aikaan. Kyllä se varmaan alkaisi kohta olla. Ja nyt kerrostalossa alkoi 10 hiljaisuus, että voiko täällä niin kuin puhuakaan enää. Kiitoksia, Robert Finn, kehuu mua. Mä punastin, jos mä luen. Välipulla 100 kappaletta kanansiipiä. No mä yritin itse asiassa yhden firman, jos se sponssaisi mulle, mutta se ei sponssannut. Kuitenkin mieli itsekin kokeilla, että Vente varmaan sen verran menisi, kun Kuopuksen keskimmäisellä pojallakin ne söisi ja jossain seisovassa pöydässä jonkun 5-60 miehä ja oli 13 vanhoja. Kanaemo kysyy, mitä mieltä olet siitä Samin tekemästä maailman ennätyksestä 51 tuntia Tivolin laitteessa ilman nukkumista? Olisiko ollut sillä, että olisi kumminkin pystynyt sinne nukkuun sulla, että ihmiset huomaa, mutta no, se on yhden lajin haaste. Olli-Pekka Viitanen, onko sinua lähestynyt yhteistyökumppanit videon aiheille? On niitä 2-3 ollut sillä, 4 että 5kin. Että en tiedä sitten, kuinka se lisääntyy tuossa nyt, kun jos tulee sillä niin kuin sen suhteen vähän tunnetun, mitä ne tykkää noista mun muutamasta videosta. Kaviaarijuttua, mä oon kanssa velipuolella kilo kaviaaria, sitten mä oon kanssa miettinyt, mutta eikö se ole aika kallista kuitenkin. Juuso Puroinen, kokeile sarjan mun K-kaupan tai S-ryhmän kanssa yhteistyövideo kasaan, että tarjoaa sulle lohet. No, S-ryhmässä ei varmaan sillä lailla onnistuttaisi mennä korkeammalle pykälälle. Puhun, koska siellä ei ole sillä lailla kauppiaita, kun K-kaupassa on taas niin kuin yksityinen ihminen pitää aina sitä K-kauppaa ja maksaa tietysti keskolle, niin semmoisen kanssa voisikin saada. Mutta se täytyisi olla joku semmoinen pienempi sivummalla oleva K-kauppa. Nolle Play, miksi jauhelihat ei upannut? Sitä mä kiimettelen, kun ei siinä jäänyt kuin joku 200 grammaa ja ei vaan mennyt. Atteho, onko käynyt metikkiä? Mikä on metikki? Asun itäpuolella Tamperetta. Kauhupaitsio BK, onko sulla lastenlapsia? On niitä ainakin 7. Sirenias Köllington kysyy, onko ikinä maistanut kuivalihaa? Ei piifierkkyä, vaan kuivalihaa porosta. Omaa. Aina kun mä oon Lapin reisulla, niin se on se ilmakuivattu poronliha ja siitä aina puukolla veistää siivuja. Siinä mun menee yleensä, jos mä oon pari viikon reisulla, niin kyllä mulla pari sataa niihin menee, kun se on semmoinen lomaherkku, vaikka ne on 100 kiloa.
rekordilla, että mitä mieltä olet Jesse Pynnöstä ja milloin aloit katsoa sen videoita. Itse asiassa niin mä aloin katsoa sen videoita jo silloin, kun mä itse perustin kanavan. Ja se on ihan ok kaveri, mä oon sen kanssa tehnyt yhteistyövideon ja tehdään varmaan toinenkin jossain kohtia. Sillain niin. Käy Hoksissa testaamassa Nakamurin siipihaaste. Sitten mä oon suunnitellut sitä Hokiin, niin niitä just, niitä on siinä 8 kappaletta, mutta se on sitten aika tiukkaa kastiketta, että niitä kaikki, jotka pystynyt syömään. Joo, niin on kullahuuhtomista löytyy, joo, kullavaltaus, Villilappi Oy, mä tiedänkin sen. Pavetsin osaa sanoa kyllä, koska tehdään, mutta kyllä me tehdään varmaan vielä. Mutta välimatka on vaan niin pitkä kuitenkin, kun hän on Joensuussa ja mä oon Tampereella. Niin. Jaker sanoo, kun tulee 10 000 täyteen luulisi olevan mahdollisuus yhteistyökumppaneille. Se on kyllä ihan totta. Se on kyllä ihan totta, että se voi auttaa, kun niitä on 10 000, kun se on eri juttu kuin 9 000. Mitä kuulilla, että tarvii kuunta paljon, että pärjääkö 6 tunnin unilla. Kun ammalla pärjää, niin 6-7 tuntia nukkuu sillä putkeen. Että mitä ne jos pari kertaa vessassa käy, niin. Atte, onko mustamakkara, ryynimakkara? Mä en tiedä, kyllä siinä kai ryyniäkin on, mutta siis ryynimakkara ja mustamakkara on eri juttu siinä mielessä, että mustamakkara on värimakkara. Ei se ollut. Morjes. Robert Finn, koska Hesburger koko menu. Sitten kun kanava tuottaa sillä, että pystyy niinku tekemään sen, että saa omansa pois siitä, kun se ei ole ihan halpa juttu. Matt Smith, minkä hetken elämästäsi haluaisit elää uudelleen? Itse asiassa niitä on moniakin hetkiä sillä, että esimerkiksi semmoiset, kun mä kulin valon liftillä nuorena ja sitten välillä jossain sivutella joutui kävelemään pitkiä matkoja ja oli hieno siellä luonnossa, niin ne oli semmoisia, että mistä olisi kiva ottaa semmoisia, kun saisi parin tunnin taantumia. Paikasta toiseen, niin voisi mennä, tulisi ainakin liikuttua. Kino Käymys sanoi, että tee semmoinen samanlainen tikkarihaastelu kuin Pynnönen teki. Kyllä mä sitä olen miettinyt, että tätä voisi sitä kokeilla. Mulla on valo päällä Ari Konttila, mutta ne vaan ei ole sillä lailla kohdevaloja, että mä seuraavan kerran, kun mä striimaan, niin mä laitan tuohon semmoisen kohdevalon, että mä valosampaa. Mutta tällä pärstellä eikö se ole parempi, ettei tämä näykkä niin selvästi. Velipulla kiloperunaa ja kilosilliä haaste. No se kilosilliä on suolasta, mutta Helka Hootakin sellaisen, että kilon keitettyjä perunoita ja ihan vaan voinkaan söiä, että kuinka vähän syö sitä. Ja sitten se haastoi niin kuin muutkin. Ja mä ajattelin, että mä tein sen kilon perunoita vastaan siihen Helka haasteeseen ja koitan, että saanko mä sen jotenkin sitten niin kuin pohjaa. Ja Kasperilainen, onko vaimo yhtä kovaa syömään? No, kyllä se mulle syö, niin se häviää, ettei se ole. Jopa kysyy, Hannu asukko missä, niin Tampereella. Nikko kuuntelee kuuntelaks kuoni, no oikeastaan en.
Atte Hoosen oot niin paras opettaja, mun lemppari, kiitoksia vaan taas punaista, kun mua kehuttiin. En mä tarvi modia ainakaan vielä. Mä taas sekoisin, kun täytyy hyväksyä yksi viesti. Lempipeitsi, se on lähinnä pepperoni, aurajuusta tai jauhelia tai joku mieluummin pepperoni. Maistuu joo, Siren ja Skellintö, maistuu kuivaliaa joo. Muurikulla, ootko nähnyt painajaisia syömisestä? En mä ole nähnyt painajaisia syömisestä, mutta noi videoiden teko on tullut uniin sillä lailla, että mä näen sellaisia sekavia unia eri videoista, mitä mä en mukaan ole tehnyt. Ja kuinka mä nyt tommosia, mitä mä en ole jo nyt. Tämmösiä tulee välillä, mutta ei ne ole varsinaisesti mitään painajaisia. En mä tiedä, koska mä katsojen kanssa pelaan Fortnitea, siihen mä en uskalla luvata mitään. Enkä mä ainakaan vielä tällä hetkellä tarvii modia, se on eri juttu sit, jos on. Aiotko katsoa vanhan Monteli TV, eli nykyisen Sapuska TV videota? En tiedä, mun täytyy katsella, koska Sapuska TV on jotain kommentoinut mun videoihin, mutta mä oon ollut pois, niin mä en tätä. Koko kysyy, koska haastetta ja mikä tulee olemaan, niin keskiviikkona tulee 16.30, että on muuta kakkuhaaste. Ei, se on huikea ukko kyllä tämän kanavan ukkeli, ei mikään turha ukko, ikää 70 ja kysymysmerkki. No meillä keiltä 69. Juori Onkona, milloin tulee lisää matkailuvideoita? En tiedä, mä oon vähän suunnitellut, mutta nyt kun ei ollut sillä ollut missään reisillä, niin mulla on jotain paikkoja mielessä, mihin vaan eilistä on niin kuin lähiympäristö ja tekisi jostain paikkakunnasta sellaisen pienen esittelyn ja muuta. Välipuolella kyllä sinun tamperilaisena on pakko tehdä jonkinlaiset mustamakkareja ja kanansiipihaaste. Joo, kanansiipi on jäänyt, mutta mustamakkarahaasteen mä oon tehnyt. Ja Yle osti sen vielä mulle, ne teki jonkun pienen ohjelman jostain tubettajista ja mä sitten pääsin siihen joukkoon. Ja se löytyy Areenasta, ja sitten löytyy ihan mun kanavalta se mustamakkarahaaste. Ei se ole kovinkaan vanha juttu, olisiko se ollut heinäkuussa. Kandep kysyy mielipide ananasta pizzaan, niin mä välitän. Olli-Pekka Viitalin, kiitoksia striimistä, akku loppuu puhelimesta. No kiitos sulle, kun viihdyit. Atteho, jos multa kysyis, niin ei ole metsästyskorttia. Vesipulla polta korttia vai mallua, jos multa kysyis, niin mä kärin sätkiä. Pixelcraft Official Suomi, oothan no kyllä yksi parhaista tubettajista, jatka samaa mallin, kiitos.
Jaaker, siis mitä? Se pitää kattava kylän. No, se on mun kanavalla se musta makkarahaaste, kun katsot vaan sieltä soittolistasta, jos sitä tarkoitit. Ari Konttila, monta normaalia grillimakkaraa menisi? Menisi niitä 20 vähintään, mutta jos niistä haasteitakin, niin kuin entäs 30 olla ainakin. Sinivalkoiset, mistä päin on kotoisin, onko Vorssa, Tammala tai Jokioinen tuttua seutua? On, ja mä oon Jokioisin, olen kotoisin. Kino Games, hyvää yötä. Kanaemo Oukku, käyn ajamassa karttinkia, en oo meinaa, jos multa kysyt. Kanaemo kysyi, tykkääkö muusta herukosta? Kyllä mä niistä tykkään. Ei siinä mitään. Hyvää yötä, Atte. Neisel kysyi, tuleeko mitenkään vatsavaivaa ruokahaasteiden jälkeen sipulihaastetta, vaan ajattelin. No sipulista ei tullut. Suu oli kyllä 2 viikkoa semmoinen, että ei pystynyt kunnolla syömään, mutta mustikoista mun meni maahan sekaisin ja siitä smoothien jutusta, minkä mä tein sen videon. Ja sitten menikö siitä vähän siitä maitorahkajutustakin. Että tommosista mun on vähän ruvennut niin kuin maha möyliin kunnolla. Rupesin, mikä on paras maa nyt, ei lasketa Suomea mukaan. En mä tiedä, mikä on paras maa, mutta jos sä tarkoitat, missä mä asuisin mieluiten, niin jossain Espanjan saarilla. Musta ei kysyä, tykkääkö kaljasta, joo. Mielipide tyrnimarjoista, Rupesin, mä syön niitä ihan semmosenaan. Ei viherrepäys haaste, iso potkata joulukinkku, raaka painaa 7-10 kiloa yhdeltä istumalta. Kyllä se yhdeltä istumattakin tiukkaa, mutta vuorokaudessa mä pystyisin kevyesti syömään meidän kokemusta on takavuosilta. Kuulen sen vieläkin naiselta, niin kun kysyin, että ehdikö sä muuten saada tästä yhtä. Joo, sain mä 4 siihen. Se oli jo alta vuorokauden ollut. Se mun mielestä perimetsihaastekka ei ole mikään huono idea, mä tykkään perimetseistä. PTP, onko aina ollut kova syömään vai vaan jo aikuisena, niin kyllä mä lapsena jo olin kai. Silloin, että mä söin enemmän kuin muut, mutta silti mulla oli paino ihan normaali, mutta kun mä sitten liikuin kanssa sen mukaan, että kyllä siinä varmaan kaikki kalorit paloo. Rupesin olla ravustanut ikällä, en ole muuten mutta oon mä rapuja kyllä syönyt ja mä tykkään ravuista. Roope, paljonko painaa palaa röykiä päivänä, kun 40. Mutta älkää ottako silti opiksi. Tiesitkö, että vuodessa karjaeläimet tuottavat noin 20 miljoonaa tonnia lantaa? En mä tiedä, mutta se vaan, että eikö se sitten ole hyvä, vaan saa lannotettua viljapeltoja. Robert Wien, onko Netflix? En mä ottanut sitä Netflixiä, kun mä kattelin kaverilla sitä, mitä siellä on tarjolla, niin siellä on niin vähän mulle. Että ja sitten niihin tulee kuitenkin niin vähän sitä uutta että mun mielestä ei ole se 10 arvoinen,
kuukaudessa. Ei tarvitse pitää tuuletinta päällä. Jarnoilla onko nuudelit hyviä? On ne hyviä, mutta mä en välttämättä niiden omista sooseista sillä lailla. Ilk Suomi kysyi, mikä ruoka oli ulkomailla sun mielestä paras? Niin mä en ole varsinaisesti sillä kauheasti ulkolaisia ruokia, jos ajatellaan jotain itämaisia ja muuta syössiä, mutta parhaan pippuripiivin mä oon saanut Majorkan palmassa joskus 70-luvun alussa. Robert Wynn, mielipide tai ruoka. Mä oon sitä niin vähän syönyt, että mä ajattelin tehdä semmoisen videon, missä mä maistelin, mä menen oikein tänne taikauppaa johonkin ja kyselen niitä jotain semmoisia erikoisia, mitä mä en ole syönyt tai muuta, että ne olisi ihan sillä lailla niin uutta. Morjes Hene. Kyllä tässä ihan hyvin menee. Taas pari tuntia mennyt, ettei ole huomannutkaan, kun on näitä viereitä kylässä, kun tämä on vähän niin kuin olisi viereitä kylässä, kun tässä juttelee porukoiden kanssa. Raksissa mä en ole käynyt rassakarhulla vastasin, kun se kysyi. Mä en muista, olisiko mä siellä Tammelahovissa käynyt, mutta mä oon aika vähän siinä pyörinyt ja mä oon aika vähän käynyt ulkona syömässäkin viimeisen vuosina. Että joku kerro ammatteja, ketkä saa liian vähän palkkaa. No mun mielestä, jos ajattelee ammateista, niin siivoajat ja kaupan kassat on ainakin alimaksettu. Ja kyllä mun mielestä tommoset sairaanhoitsut ja tämmöset, niin ensinnäkin niitä tarvitsisi palkata huomattavasti enemmän ja maksaa kunnolla ja muuta, kun kaikki tommosiin laittaa turhaa rahaa tämmösiin johonkin, mitä Tampereellakin nyt tehdään, niin ei mitään järkeä. Jorma Tukkanen kysyy, mitä olet tehnyt työksi sinne eläkeikään. Itse asiassa olen tehnyt aika paljon erilaisia hommia. Mulla on yksi videokin niistä, oliko se joku työpaikka, niin kun aloitin tubetuksen tai jotain, niin siellä on ainakin puolet, mitä mä äkkiseltään muistin, mitä mä oon tehnyt. Joo, hyvää illan jatkoa, Neisel, ja hyvät unet. Latelokki kysyy, minkä armeijan roolin olekaan, no mä olin viestimi. Iskumia soukko käynyt risteilyllä. No, itse asiassa 70-luvulla käytiin aika useinkin Ruotsin laivoilla nauttimassa kaiken maailman nautintoaineita, kun ne oli oikein, oliko ne kolmasosa maitten hinnasta. Kanaimu, katsotko uusia leppoja vai kiinnostaako vanhat enemmän? Kyllä mä oon katsonut uusiakin, mutta sen verran kriittiseksi on tullut, että täytyy olla hyvä elokuva. Että mä
Mä joskus saatan ihan jättää kesken sen tähden, että ei niin kuin vaan toimi. Sinivalkoiset terveisiä harmaalta rouvalta Jokioisten kartanoilta. Joo, harmaalla rouvalla. Mä itse ja lapsella peläteltiin aika mukavasti sieltä. Peläteltiin, mutta tiedän kyllä harmaan rouva. Roberta Finn, mikä on paras lautapeli? No mä olen loppujen lopuksi lautapelejä pelannut aika vähän, että armeijassa pelattiin. Mä olin siellä tilkassa 3 kuukauden, niin sakkia pelattiin joskus. Puolueiden media mielipide tulevasta ratikasta, no ihan älytön juttu. Mun mielestä, koska parempaakin sitä rahaa tarvitaan, Tampere on tosi velkainen. Joku, koska uusi jakso Keukaisselista. En mä tiedä, toi Iiro tekee taas niitä keukaisereita ja se tekee niitä hyvin, niin kyllä mäkin niitä joku sinne on tehnyt, mutta jos haluaa keukaisseria katsella sellaista viihdyttävää, niin kyllä se on tää Iiro Kulmala. Robert Wien, kun menet kahvilaan, otatko munkin vai sämpylän? No, kyllä se on melkein sämpyläinen. Sämpylä siis. Kanava on paras suomalainen biisi. Itse asiassa se on vähän mielialaskakin, ettei siihen niin kuin voi kauheasti. No. Mä oikeastaan Klamydialla on muutama hyvä, Ismo Alankolla on muutama hyvä. Niistä on vähän paha sanoa, mutta nämä nykyään ei toimi oikein muuta. Oma sitä toivous satan tikkaria. Joo, Pynnönen teki sitten, se kesti sitä aika paljon. Niin. Kyllä mä sen jossain kohtaa koitin, että pääsisikö samaa. Latelokki maksamakkana levitettynä vaikka paloina. No. Menee se leivänpalan levitettynäkin, mutta paloina mä yleensä syö. En ole koskaan omistanut jyrsiä. Joku sanoo, Iiro kyllä tekee hyviä videoita. Niin on ihan tosiaan. Iiro tekee hyviä ja niitä on kiva katsella. Ja sitä vinkaretta mä katselen aika paljon. Nehän on samasta kylästä kotosia, Espiikkiä ja näitä, mutta Iiro, mä oon näistä 3 varmaan eniten, kun minusta ne keukaisselit on sillä hyviä. Ja sitten kaikkea muutakin sillä on siis vastaavanlaista. Kahkonen mielipide kalia. Tarkoittaako se kaljaa? Koe, mä sitten tykkään, mutta mä vältän sitä. Silloin kun mä otan teräviä, kun kaljassa on se, että sitten tulee nälkä, sinun itsessään joutuu juomaan sitä ihan älyttömästi. Ja sitten koko ajan taittaa palan makkaralenkistä, kun hakee uuren. Ja Uho, onko suunnitella jotain uutta sarjaa? On mä miettinyt jotain, mulla on ollut silloin mielessä, mutta mä annan kypsyä silloin noi ajatukset, kun sillä, että niistä tulisi myös mielenkiintoisia, ettei ne olisi tylsiä. Aapalainen Tampereella kysyy, missä kaupungissa asut. Joku, katsoiko mitään sarjaa ruudusta tai TV3? Katsomaan noita tietokilpailujuttuja ja sitten katsomaan näitä komedioita. Mutta en mä jaksa niitä. Ja sitten on tuommoiset. Niin kuin Wallanderit ja Martin Päkit on ihan hyviä ja niin poispäin. Sinivalkoiset, onko resinalla ajellut joskus? Mun mielestä Jokioisten rautatieasemalla oli, kun mä olin joku pikkupoika, niin siellä oli resina mitään. Mutta siinä ei ollut enää junaliikennettä silloin, se taisi olla joskus 50-luvulla.
Ja Joitsu-vlogsi on tehnyt jonkun uuden pizzajutun. Mikä on sun sotilasarvo? Kyllä mä oon ihan normi sotamies. Ei niin kuin, mä en ihottuman takia silloin pistettiin P-mieheksi. El Suomi, hyvää illanjatkoa sullekin. En ole sen ikänä, että olisin ollut rintamalla. Munapoistava ja tykkään kyllä niin kuin se on Karjalan piirakan päällä hyvää. Kanaimo mannapuuro 3 kiloa. Siinä olisi kyllä haaste, että mä en tykkää mannapuurosta. Mikä sun mielestä kuuluu riisipuuro? No kanelia, sokeria, maito. Lipsu, voiko lähettää Hannikselle terveiset? No terveiset Hannikselle. Robert, minä olen väsinyt tällä hetkellä. En mä oikeastaan väsinyt ole, mutta tupakahimo, älkää ottako opiksi. Mielipide huutokauppakeisari. En mä niitä katsellut siis. Kyllä niitä joskus jossain, siis oon mä niitä sillä, mutta ei ne ole mun juttu, kun mun mielestä ne on aika tylsiä. Robert Swin, meinaako avata faniposti, johon voisi lähettää kirjeitä ja muita fanijuttuja? Sulla joo. Itse asiassa mä oon käynyt avaamassa sen, mutta sitä ei saa heti. Ja ne sanoo, että 5. päivä tätä kuuta. Pitäis se sitten tulee mulle sitten ilmoitustekstarilla, että kyllä semmoinenkin on tulossa, jos joku haluaa jotain lähettää esimerkiksi. Joku 102 kiintolevykki kelpaisi mulle sellaiset, millä ei ole käyttöä muilla, niin mä saisin noita alkuperäisvideoita enemmän tallennettua, koska niistä on hyviä koosteita ja mä oon niitä ensimmäiset 50 varmaan poistanut ihan tilan puutteessa, niin ne on just semmosia, että tämmöiset. Arno Arkselin kysyi, ootteko tekemässä Pynnäsen kanssa lähiaikana? Ei olla niin kuin välimatka on niin pitkä. Mä olen syö kilon perunoita. Ajattelin mä siihen Helkahon, kun se syö kilon perunoita voin kanssa, niin keitettynä tietty. Niin olen mä niin kuin ajatellut tehdä sen ja alittaa sen ajan, kun Helkahon teki pohjaa. Ja oliko sun isä talvisodassa? Kyllä tietääkseni oli. Kanaima maistuisiko kaalikärryet? Maistuu. Paras kumppana itse asiassa. Mä en paljon skumppaa juo. Kyllä mä tässä vien tässä niin paljon väkeä, että kyllä mä tän vielä saan modattua. Rassikarusen on kiitos vaan liveistä. Palataan seuraavassa. Keskiviikkona tulee uusi video. Joo, tulee. Ja kiitos kun viihdyit. Ja voisi lopettaa sananlaskuun. Kaiken tämän sähläyksen myötä toivotan hyvää yötä. Ja hyvää yötä sullekin Rassikarhu. Joku, mikä on paras tietokilpailu, onko katsonut jahtia, se on uusi tieto. Mä en sitä jahtia katsonut, mutta sanotaan, että
Mä tykkään sitä heikoimmasta lenkistä, kun siinä on nopea tempo. Sillä lailla, että ei toika paha ole toi haluatko miljonääriksi. Sillä lailla, mutta se on semmoinen hyvä nopea tempoinen se heikoin lenkki. Robert Wien asia OK, kannattaa tehdä kunnon tiedotusvideo siitä postista, niin porukka tietää paremmin, niin voisin sen tietysti tehdä tiedotusvideo, mutta eikö se kuulosta vähän silloin kerjäämiseltä, että tässä on jotenkin tehdä vaan sellainen jotenkin, no ehkä se sana leviää tässäkin, mutta iskuviestä ei joskus muutakaan kuhasta, no se tulee keskiviikkona ulos kello 16.30. Kanaemo, mitä kuuluu sun munakkaaseen? Jauhelihaa, juustoa. Yleensä mä laitan aurajuustoa tai sitten jotain vahvaa emmentaalia, että riippuu vähän sillä, että kyllä se on niin kuin, mä en muista, olisinko mä joskus tehnyt tonnikalan munakastakin, mutta sitten joskus jos viitti, niin paistettu, kun paistaa valmiiksi sipulit, niin ne on kans ihan hyviä munakkaassa, jos tykkää sipulista. Milloin tulee haasteita, missä tulee tassut tahmeeksi? No tossa tuli tänään, minkä mä tein, se tulee keskiviikkona ulos. Pietari vähän jyrkkä kysyy, oliko Turkin pippurisuklaa hyvä? Oli se sillä, mutta minusta siinä olisi vähän enemmän saanut maistua se Turkin pippuri, että se ei ollut mitään väkevää, että väkevämpää mä odotin, mutta siinä ei ollut sitä kuin 20% sitä Turkin pippuria, että mutta sitä pystyy kaikki syömään, semmoisetkin, mikä ei niin kuin väkevää pysty syömään. Aha, Maarjavi oli just paistanut sinä päivänä sitä suklaata, joo. Eikä vaan, tuleeko videoita niillä 2-2 kanssa? No enpä tiedä. Musta ei päivä ilman ruokaa, vaan röökiä ilman ruokaa. Kanaema, ostako kotimaisia vai ulkolaisia marjoja? Mä en tiedä, onko siis loppujen lopussa paljonkaan eroa, mutta jos kotimaiset mustikat maksaa 10 kiloa ja puolalaisia saa 5 € kilo, niin kyllä mä melkein puolalaisia tyyliin ostan. Aurajuustohastetta itse asiassa Maarjavi kysyi. Mä sitä tänään mietin just ja mä kattelin sen suolapitoisuuden, niin voisi sitten jonkun 10 paketin haasteen tehdä. Robert Wim, tee oma jättiburgeri ja syö se. Joo, tarvitsisi vaan keksiä siihen jotain normista poikkeavaa sillä, että se olisi vähän erikoisempi. Joku sanoo, tee haaste, jossa syöt saherkakun. Sitten saherkakku, eikö se ole myös sellaista aika älemmakeeta. Kanaema on mielipide mustekala. No mä en ole koskaan maistanut, että mä kerään just semmosia, mitä mä en ole maistanut, että mä teen sellainen maisteluvideo joskus niistä. Kasperilainen jo maista tikkarihaastetta, mitä Jessekin teki, niin on kun vaan saa vaan käsiin, niin se on sen tikkari, josta niitä saa kai ulkomailta tilattua. Tontsa, miten yleensä teet unilohja ja millä lisukkeella, niin haastan semmoisen 700 gramma niitä valmiiksi pileirattuja lohja ja sitten mä lyön siihen ainakin kilon verran jotain niitä pakkasesta niitä Aasian juttuja, tai niissä saattaa olla ranskalaisia ja sitten rehua, mitä niissä on kaikkia ja sitten kunnon kermaa oikein
2–4 desilitraa sitten juustoraastetta ja tämmöisiä. Mä tein joskus siitä videon, kun mä tein semmoisen. Ja sitten koita vielä syödäkin tietysti sen kaikki kerralla. Jotenkin tollain mä teen. Iskuvias kysyy, kissa vai koira? Molemmat. Mä tykkään yleensä eläimistä, oli ne sitten vaikka karhuja tai susia tai ilveksiä tai leijonia, mutta en mä välttämättä niiden kaikkien lähellä ihan mä sivittelen. Varsin, että Penäsänä on hieno striimi, kiitos. Robert Wien, mikä on paras mauste? Itse asiassa niin se riippuu mihin sitä laittaa, mutta siihen Kaisun siligrillimausteeseen mä oon nyt tällä hetkellä. Se on ihan hyvä. Niin lopetun, milloin Hot Wings-video? Sitten kun mä saan kaverin niin hokia, jos siellä saa kuvata, niin mä teen sitten nakamme kanssa, jolla tulisi lakastikkeella, kun saa kuvaa seinälle ja niin poispäin. Musta ei menetä kämppäs, vaan lopeta treeni. Pemmenkään kämppä. Mutta niin, no, jos se menisi sillä lailla loppujaksi, että ei mistään saisi vuokrattua, niin en tiedä sitten jaksaisiko sitä vielä lintsillä olla vanhalla päivillä. Jos sun pitäisi värjätä tukka, millä värillä värjäisit? No mä en paljon tukkaa, niin värjää, mutta eikö tähän ikään sovi sitten harmaa? Joku osaako ratkaista Rubikin kuutia? Kyllä mä sitä aikoinaan yritin ja mä parisin vuosina sain, mutta mä en keskittynyt siihen silloin ja en mä kauheasti älypeleistä, enkä mä niinku sudokuja, että jos mä haluan rentoutua, niin mä pelaan jotain mättetsompia, missä ei tarvitse ajatella mitään. Yhtenä aikaa mä täytin ristikoita aika paljon, mutta sekin meni ohi. Särvikuono, morjes. Maire kysyy, mitä juomisaasteita on tulossa? Itse asiassa ne juomisaasteita vähän sillä lailla, että niitä on tehty ja mä en niissä pärjää niin kauheasti. Kanaimo, mitä pitäisi tapahtua, että lopettaisit tupakaan? Ai ai, toi oli paha. Nys. No. ei nyt jaksa miettiä sitä. Iskumies, oon mä käynyt Turun saaristossa ja mun piti tänä kesänäkin oikeastaan kiertää se ja tehdä sitten semmoinen video niin kuin tupeen ihan sillä lailla vaan semmoinen matkavideo. Ja muutenkin käydä kuvaamassa ja muutenkin siis ihan sillä lailla, että ihan omasta halusta, mutta se vaan, että nekin on sellaisia reisoja, että jos paljon kuvaa, niin sinne on melkein yksin lähdettävä, koska ei kukaan jaksa autossa katsella, kun toinen kuvaa siellä tuntitolkulla jotain. Kana ei muu tilaa, kun mitään lähteä kotiin. Mikrobitti mulle tulee. Niillä pääsee, tuleeko karenssivideo. Mikä on karenssivideo? Mielipide, että menen nukkumaan. Menen nukkuun, Robert Wien, jos kerran väsyttää. Joo, se on röyki on tärkeämpi kuin ruoka ja kämppä, juu.
Tontsa, olisiko paha kuvata video Tampereen nähtävyyksissä, eli parhaat ruokamestat ja mielenkiintoiset paikat. On mielestä suunnitellut, joo. Joo, ettei se niinku Robertsmin kerro vitsi. Ei ne oikein tuu mitään mieleen, että... Joku lopettaisiko tupakoinnin, jos saisit niin aggressiivisen keuhkolahtauman ja elinaika olisi alle vuosi, jos et lopettaisi. No, riippuu paljon ne lupaisi sitten, jos mä lopettaisin, että jos ne lupaisi 30 vuotta, niin se voisi olla, mutta en mä niin kuin jonkun, että siedät vuosia kaksi kuukautta, kun lopetat, niin hämärpä itteni kiusaa semmoisen takia. Kana ja Moukka koskaan ollut oikeudessa, oon ja syytettynä. Käytin taksiakin paljon. Tuona Hiltula kysyi, kauan olet striimannut ja kauan vielä aiotin. Mä olen striimannut 2,5 tuntia ja mä ajattelin kyllä niin kuin lopettaa nyt jo kohta ihan sillä, ettei tästä tarttu sellainen järjettömän pitkä. Mä en käy Virossa. Mä en kanssia ikänä, että... Niinpä, mä en tiedä, kun mä en ole pitkälämmitteessä tai oma asemassakin, mutta mun mielestä puukiuas on paras... paras tota... niin kuin löylyjen puolesta. Kyllä mä oon suunnitellut jo sellaista Tampereen videoa, että tota, kyllä semmoinen varmaan tulossa on kyllä. Mä en tiedä, kun ne siitä talvella tulisi, mutta sillä on kuitenkin semmoinen esittelyvideo semmoista paikoista, että Robertsmin kello 23 on hyvä ja tässä on aika lopettaa. No niin, on 12 minuuttia vielä. Dörite, hyvää yötä, meidän mahtava isoisänä, hyvää yötä. Robertsmin mielipide lämpimät voileivät, eli uunileivät, tai millä nimellä tunnekin, niin mä tykkään lämpimistä voileivistä. Ja niin se on taas ne vakiot, mun metmusti ja homajuusto, niin kuin semmoset tota, mistä mä tykkään päällä. Mitä? Olisiko kauppakassi videosta? Miten lompakon? Nyt mä en päässyt kärjylle tosta. Mä poltan, herra Karju kysyy lempitupakka, niin mä en kerro vestistä sätkää. Kana ei voi olla 10 kohaasteeksi 10 kiloa täytekakkua, se olisi ihan kohtuullista. Iskumia, saanko sulla käynyt jotain tapaturmia tai onnettomuuksia, niin Killinä mä katkasin joskus ranteen ja ei tästä montakaan vuotta aikaa, kun oli ihan sekunnista kysymys, ettei mennyt liikenteessä. Ja siinä tuli sitten parikymmentä metriä sitä tien verossa. Kaidettakin tai mikä se on, niin tuli vähän muotoiltua uusiksi ja auto meni paaliin. Niillä 22 näytä kiljukaappina. Ei ole kyllä kiljua. Juoro, en muista koskaan ollut siinä. Kanaema, kuuluuko joulukuussa sun jouluun? No, en mä tiedä, jos mä yksin olisin joulun, niin mä ostasin varmaan kaupasta sen 4 euron. Mitä ne on? Mitä? Ei ne ole varsinaisia kuusia. Mitä kuusia ne nyt onkin? Pertti Eränä, eikä morjes.
Extra speak, joo, sama juttu, sama maapolta. Kanaemo, ja sitten sen 10 kiloa kakkoa vetäisi sinne 10 tunnin striimin aikana. No joo, hyvä hurjia ehdotuksia siinä mielessä, että sen kun tekisi, niin voisi olla, että olisi vähän kuuluisampi. Kuuluisampi. Sinistä vestiä mä poltan. Lopesmin mielipideiden kysymys. Toi oli hyvä. Ei, kyllä niitä, totta kai niitä, ja niihin on hyvä vastailla ja niin poispäin. Niin lopesin, koska kyyrissä kävelyvideo, en tiedä, mutta siitä saisi hauskan, kun mä juoksisin, koska tuo mailla kaverin poja, sellainen 5-vuotias liikkaa, aina yllyttää mua, että juostaa hanski taloa ympärille, ympäri ja sitten se katselee, kun mä juoksen ja silloin hauskaa, niin ilmeisesti se on huvittavan näköistä, kun mä juoksen ja sit kunnon maha hälskyy tietysti ja hintasäädöä ja kyydessä kävelyvideo ilman housuja, juu juu. No se voi olla, että Google ei välttämättä hyväksy sitä. Lillukaparsi kuuluu ananaspizzaan. No mä en henkilökohtaisesti tykkää. Kanaimo kysyy, onko murtunut mikä. Mä sanon, että mä killinä joskus ranteeni. Viistosta pakkia kokista. Ei taitas mennä. Mikä halpistuote on parempi kuin kalliimpi? Kyllä niitäkin on sattunut kohdalla, mutta ei tullut yhtäkkiä mieleen. Montako litraa menee vissua päivässä? Ainakin 3 litraa. Hintasairaan ja milloin mä koisimaan? En tiedä, mutta lopetan ainakin tämän striimin kello 23. Kropes Vinsana, että se on semmoinen tasainen aika lopettaa. Sitten nukkumaan mä voin varmaan joskus tuossa 2-3 aikaan, että mä tuossa sitten teen kaiken näköistä. Fortnite-video tulee joskus tuossa. Mä yritin jo tehdä, mutta ei oikein tullut hyvä. Eikö kuuselta kysyä Kasperilla, ne ei vielä ihme kyllä. Impä kysyy, mitä tehdä syöneelle mäyräkoiralle. Sitten varmaan tarvitsisi vähän niin kuin annostella sen ruokaa. Hieno mies kysyy, onko kallis vuokra. Itse asiassa tämä on ihan kohtuullinen siinä mielessä, että minulla on tässä 44 tilava vessa ja suihku ja onko tämä olkkari yhdistetty keittiö. Siis tämä on yhdelle ihan sopiva ja sitten on liukuoven takana, tuossa on niinku makuuhuone ja sielläkin mahtuu niinku kavele ja kuitenkin on 160 senttiä leveä sänky ja no tosin sitä ei kahta puolella pysty petaan, mutta siis sillä tämä on. Miten mä nyt tekisin siinä omalla kämpällä, kun ajatellaan, mä tuijotan tätä ruutua tässä ja nytkin saatan striimata vielä peräti 5 minuuttia. Niin tässä on ihan kohtuuvuokra, niin tässä on vesiennakoiden kanssa vähän yli 500, ettei pahaa. Millaiset päivärytmit sulla on kysynyt? No,
Mulla on sillä, että mun on suotta niin kuin ennen 2-3 yrittää mennä maatiin, että mä herän joskus 11:30, 11:30, 12:00, että mulla on vähän sillä rytmi, vähän semmoinen. Yleensä mun aikaisemmin on niin kuin kesäksi palautunut sillä, että mä menen niin kuin aikaisemmin maatiin herään aamulla aikaisemmin, mutta nyt tämä kesä meni vähän sillä, että ei ennen puolta päivää vitsi nousta ehkä ylös. Iskumies kysyy, mikä auto, niin 96 mallin Toyota Carina Eagle. Jos sä syödä vain yhtä ruokaa, ja mitä söisit loppuikäänsä? No varmaan lohta. Jääkäri, kannatako mitään jääkiekkoja otkua? No en mä sillä, mä lyön vetoon niistä, että se mikä on lapulla, niin sitä mä kannatan. Tuo, sä katselet mä aika paljon kuitenkin elokuvia, että ennen vanhaa mä luin paljon, mutta nyt se on niin kuin jäänyt. Se on, jos on hyvä elokuva, niin kyllä käy aina. Tykkääkö avokadosta? Joo, mä oon sitä syönyt. Jopesmin mielipide Trone, jos sä tarkoitat ilmakuvausta, niin kyllä mä sitten oon kiinnostunut siis. Niin, Lopesu, ootko lopettanut oluen juonnin antepukseen? En oo. Lempileffa, niin kyllä se on edelleen yksi lensi yli käenpesä. Parhaat terveelliset rasvanlähteet. Olisko voi ja sijanliha? Joo, mä oon kanssa en ollut tuossa, kun mä katselen elokuvia. Kodukone, mitä kuuluu? Kiitos, hyvää. Robertvin, mitä sapkaa söit tänään? Niin söin mutakaku ja söin mä siihen makkaraa päälle. En oo kattanut Infinity-baaria vielä. Oman Ilo 2-2 videotakin kattanut joskus, että. Mutta nyt tulee kello 11, niin tähän on hyvä lopettaa. Tässä on mennyt taas jo 2:40, niin ei muuta kuin kiitoksia taas, kun olitte seurana ja kaikille hyvää yötä ja mä tästä sitten varmaan lähden tuonne raitista ilmaa haukkaan tuonne parvekkeelle. Joo, ja tosiaan niin kaikille hyvät yöt ja oli taas kiva jutella teidän kanssa. Aika menee tosi nopeasti kyllä näissä. Niin morjens.